Tallinteen katsojille ja kaikille katsojille ja Kallelle ja Samulle ja etenkin Samulle ja Kallehan ei olisi paikalla, mutta kuitenkin. Mitä pattia? Mitä pattia? Joo, mennään myymään rehuja, nyt kun niistä saa rahaa. Täällä on tammikuu, januari. Ja musat soi. Haloo. Vittu en ollut edes eka, mitä helvetti. Jontikka oli kyllä hököllä. Päivitin vittu Twitchiä niin monta kertaa, kun vaan pystyi koko ajan ja ei siltikään. Joo. Niin nyt on tosiaan hinta on parempi. Samu, 22 kuukautta tosiaan olisi nytten takana tätä yhteiseloa meillä. Vissiin miltä pisi... on tuntunut? Ihan jees, ihan jees. Vissiin pisin kaikista. Varmaan on oikeasti, että... Kun mä olin jo silloin, kun sä aiemmin jo Twitchiin lähetit, niin silloin jo tilannut ja sit se kesti vielä sen jälkeenkin aika pitkään, varmaan puoli, ei nyt ehkä puolta vuotta, mutta 3 kuukautta jo. Okei, minkä. Vielä sen jälkeen, kun sä olit Twitchissä lopettanut. Se ei Jontikka halua, että me lopetetaan. Kiitos, se oli live tässä ja... Niin, totta. Laitetaanko live pois? Se mulla ei niinku kuulunut peliään, että nyt kyllä jotenkin jostain syystä. Tai sitten on vaan niin todella hiljalla. Ehkä nää kuuluu. No, mitä hittoa? Voikohan mulla olla joku, johon mä kuuntelen musiikkia itken kautta? Ei kai. Mikä hitto aiheuttaa, ettei... Meillä on muuten väärällä kanavalla, mutta ei todellakaan, joo. Voi tulla. Ei nyt. Olisit jo, jos sais. Että. It's time for home workout, sano mun treenisovellus, mutta se ei nyt tiedä, että mulla on live. Sä olet liven töissä. Ei, niin, ja liven aikana ei huella tollasia. Just. Pitäisikö sun vähän kouluttaa sitä? No pitäis. Miksi sä olet päivä? No, mistä todennuksi? Joo. Onkohan tässä... Kuinka kaikki valmiita? Onko mulla sellaisia, jotka ei ole valmiita? Ei vissiin, ei täällä ole ainakaan. Eikö nehän olisi sillä nimellä joku? Rehuki olisi vissiin valmis tehtäväksi ja vaikka mitä. Nyt en tiedä, katsoa kuinka kauan tässä jaksaa. Tosiaan Tractor Placeille morjesta päivää, samoin Lasseo Kasseille ja MR Pizza Prolle. Eilen ollut akiiseliä, niin nyt on. On. Sä oot syönyt kaikkea näistä. Juu. Joo. Samulla komiato on. Meillä on tosiaan Samukami heti liven alla. Sieltä tuli Lasso Kassakin. Hoiti tilauksen. Eiku Jontikka lahjoitti. Kiitos Jontikalla. Hyppä junaa tulossa. Terve! Se lähtee vähän herkemmin. Ehkä meikäläisellä esimerkiksi verrattuna vaikka Paulin pelivideoihin. Tai en mä tiedä, onko siinä tavallaan eroa, mutta... Tuntuu, että tosiaan, kun se ei tosiaan tarvi montaa. Viktukselle päivää. Joo, kiitos Jontikka ja Lassakin siellä kiitteli. Jontikka on nyt 27 gift subiaa tälle kanavalle. Sieltä saadaan tansseja. Tällä hetkellä olisi muuten ohrallakin hyvä hinta. Mites se muuten sijat voi? Aika vähis on ruuat. Täällä on aika mennyt eteenpäin. Nää on lisääntynyt täällä myöskin. Onks kellään reproductioni pienellä? Tossa olisi. Täällä olisi myytäviäkin sikoja. Ai että mä saan rahaa tästä tänä pelipäivänä. Niin täällä onkin muuten yö. Nyt ei saa muuten sit nukkua. Mä en hokannut, että täällä on niinku... pelissä kohta 2 yöllä. Se pimeä vähän täällä on, mutta eihän tää nyt oo paha. Eihän tammikuulla yöllä oo pahaakaan. Keskiviikkona live on. Tää on lisälive vaan. Ois voinut kirjoittaa siihen. Ja on varmaan sitten, kun on lanitkin, niin tässä viikonloppuna ja näin. Totta. En tiedä, ei varmaan torstaina vielä ole. No katsoo nyt, mutta miten menee gamingit ja touhut ja näin, mutta...
että... Mä oon siellä jo aamu 6 live päälle. Niin. Niin. Sä oot heti mun nahja kovana. Yes. Just. No niin. Joo. Kohta miljonäärisarjoitus. Kohta ollaan muuten ja moro vaan. Viikonloppuna maalle pakoon. Pakoviikonloppua. Aika kirkasta näyttää, se on ajankohtaan nähdä. No sitä mäkin tässä niin kuin mietin, että oikeasti ei täällä paljon pitäisi nähdä. Mutta mun pitää muistaa antaa tosiaan sijolle ruokaa ja myydä sikoja myös tässä. Eli nyt niin kuin tehdään rahaa. En mä ehkä myy mitään viljoja, mutta tällä hetkellä niistä saisi hyvät rahat. Mulla olisi puitavaakin viljaa aika paljon ja en tiedä, mulla olisi varmaan ollut niin kuin jotain olisi niille niin kuin... Mä en nyt en ole pitkään aikaa ollut servulla, ei ole vaan ollut nyt aikaa tai motivaatiota tai aikaa ja motivaatiota, niin... Täällä on nyt sitten pelloilla tapahtunut ja varmaan puuttuu jotain lisälannotuksia, jotain varmaan ehkä, en tiedä. Haloo, Juhis, haloo. Onko teillä Farmin 22 lanit? Ei ole Farmin 22 lanit nyt sinänsä, että... Epäilen, että aika vähän pelataan Farmia. Juu, eiköhän se... Se ei yleensä jos ole tommosissa laneissa, se Farmin simulaattori ei ole se, mitä siinä edes suunnitellaan, että... Starships, we're meant to fly! Joo. Kun Samu urakoimassa, eiköhän Samu ole ihan omis hommis. Omis. Hyvin. Ei tässä ole urakooma. Joo. Vähän samaa kuin mulla. En ihan päässyt ekalla kuormalla plussalle, mutta aika lähellä ollaan jo. Se oli mennyt niin paljon taas vaihteeksi miinukselle, kun on täällä aika mennyt. Niin. Mutta joo, hyvä lainat menee maksuun siinä, niin... Vähän niinku automaagiseen. No niin. Ui, että Coffin Dance. Arppake, kiitos. Täällä toi Coffin Dance ja lujalle. Sain kahdet musiikit. Mulla sain muutenkin musiikit liveen. Ai vittu, tässä on sulkaa suuraa. Kiitos Arppake. Eli nämä musiikit, mitkä mulla soi niinkun... Tässä niin, tää on nyt samalla myös ensimmäinen NS-testilive, että nää pitäis kuulua teille liveen, jotka kuuntelee, mutta sitten jos jälkitallenteena, niin ei pitäis olla musiikka ja saas nähdä, kuinka meidän käy rähä. Ei se nyt sinänsä on niin tarkkaa, koska muutenkaan... Kuinka usein noin muuten muuttuu noin hinnat? Että kuuluu musiikka, no hyvä. Koska tämä menee muutenkin nämä mun livet sinne Movex Watch-kanavalle, mutta oikein railakkaasti jotenkin, kun copyrightteja pistää hanttiin niin sanotusti, niin niistähän voi saada teoriassa bännit sille YouTube-kanavalle. Mutta mä en tiedä, voiko musiikkien takia teoriassa niin tulla, mutta ehkä kuuluu jälkitallenteen. Ethän sä oo vielä voinut katsoa tämän jälkitallennetta. Jontikkaa, haloo. Ei ne pitäis kuulua, koska ne menee... Word track on eri kuin nämä, missä nämä, tämä muuten on nämä äänet. Sinne menee kaikki muut äänet, paitsi musiikki. Edelliset. Niin edellisillä kuuluu, Jontikka, edellisillä. Ota huomioon, sanoin, että tämä live on ensimmäinen tällainen live. Niin se tarkoittaa, että edellisissä ei ole tätä taktiikkaa ollut käytössä. Elikkä mulla on tässä voisemeetter banana käytössä ja musiikki, minkä kuuntelen tällä hetkellä Microsoft Edgellä. Ja Microsoft Edgen kaikki äänet menee eri ääniraidalle kuin kaikki muut. Ja
ne äänet menee sellaiselle ääniraidalle, mikä ei kuulu, mitkä kuuluu äänet Microsoft Edgestä, niin sitten muutoin. Sen takia mä käytän siihen Edgeä, ettei mun tarvi alkaa Chromen kanssa säätämään. Chromehan mulla on niinku se pääselain. Kalle käytti vissiin operaa, tai en ainakin käyttänyt. Pam pam pidam pam pam pidam. Hetkinen. Mä yhä käyn välillä tarkistaa, että onhan mulla kaikki niin kuin kaikki on sillä lailla. Eikö ne on grassia muuten, niin ei täällä näy. No grass, ei. Kyllä nyt kun mennään tuosta sikalan likeltä, niin käydään myymässä vähän sikoja. Onkohan mulla muuten missä se mun kuorma-auto? Onko se tuolla? Ei se oo tuolla perhänä, jos se olisi. Sitten niin kauheasti pari tuntia. Internet Explorer Best. Hypätäis tästä tonne myymään sikoja ja vedetään sijoilla tili plussalle. Ai että, tätä ei olisi muuten ikinä uskonut, että näin. Eli mä myyn ne, joilla on reproduction nollasyöstä. Niistä saa kuitenkin yli 500 kappaleelta. Stravikin alkaa olla vähän vähis. Täällä on slurryäkin on muuten yli 100 000 litraa. Hetkinen. Manure, onkohan tää täynnä 50 000 litraa, kun sit on noin tasaluku. Mistä mä näen sen säiliön koon? Se on vitsi, pitäis ajaa sitäkin siitä. No, ei se mitään. Slurrysäiliö vielä mahtuu jonkin verran, mutta ei nyt aivan kauheasti. Että. Ehdottomasti sikoja on enemmän kuin tarpeeksi. Ai niin, eli myydään nämä, jotka on iältä 9 kuukautta. Reproduction on siellä nollissa. 512 joista saa. Täällä on ihan nuorta kansaakin, joka on nyt juuri syntynyt. Oliko Samulla lehmiä, kysyttiin Katissa. Neljäkymmentäyhdeksän. Mulla on 300 sikaa. Kohta syntyy vissiin 40 lissaa. Ai että. Mä nyt myyn 60 sikaa täältä. Eiku, niin 60 joo. Kaikki mistä saa 5-12, niin menee myyntiin. Aika vähän näistä saa. Mä saan näistä vajaa 30 tonnia, mutta saapa niitä vähemmän. Nyt on 240. Tännehän on jäänyt valo päällä. Nui. Komiasti ollaan plussalla vaihteeksi. Onko meillä mitään ostettavaa? Kyllä näitä rahoja pitää vähän tuulla. Mikäs tää lemkkeri on? Tässä alennuksessa olisi. Täällä on joku tämmönen planteri. Hetto, mähän tarvin tällaista. Paitsi sitä ei suora kylvä. Planters, ei suora kylvä. Paska. Lähtökohtaisesti sen ei tarvitsisi suorakylvää, jos mä samaan peltoon laitan niin kuin uudestaan maissit, missä on ollut, koska se pitää kuitenkin kyntää, niin eihän se tarvitsisi suorakylvää. Mutta mä käytän tuollaista vähän viljelykiertoa ja vaihdelleen, että mä samalle pellolle aina laitan. Kuinka paljon siis mulla on Lasse, joka se ei saanut selvää kuulemma? Eikö sulla 4-9? Juu. Jotain sellaista sanoit. Luokkaa se. 40 ja jotain. Ja 40 syntyy kohta lisää. Ai, niin joo, ne kaikki tuottaa yhden lisää vai? Niin, no totta kai, koska farmiksi muistaa. Mä ostin ne kaikki samaan aikaan. Niin. Joo, ja sekin vielä. Sen 40, niin. Ja niillä on jo ikää sen verran, että ne lisääntyy. Mä hoitelin kaikki samana iltana. Ei, kun... Siinä on saanut poka urakoita. Gaming-tyylinen urakka siinä. Kaittaa nyt menee ihan joikkariakin. Pum pum pum.
Vielä ainakin hinnat kunnossa. Oho. No. Pitäisköhän mun silti sen vitsin mun kylvänä siellä tarjouksessa houkuttaa nyt ihan saatanasti kuitenkin. Että jos mä sitten ottaisinkin ne, että se tietty pelto mikä on maissilla, niin se olisi useamminkin maissilla. Koska se toimisi sillä lailla kyllä ihan jeesisti. Kaksi kauhallista, niin tulee paskakärry täyteen. Okei. Niin kuin se mihin se on kauha ja se mihin pieni kärry. Noin. Niin kuin, että se toinen kun ei mene edes koko kauha. Ei. Toi ensimmäinen oli vajaa kauhallinen. Juu juu. Up and down. Turn it, turn it, turn it, turn it, turn it around and all. Just a little bit. No. Älkää nyt saatana tulko sieltä. Hyvää päivällistä sitten Jontsalle. Tarkoitus on myydä tosiaan ihan jokainen paali. Nyt saadaan niistä niin paljon rahaa kuin käytännössä voidaan saada. Siis hyvällä tuurilla se voi olla vielä niin kuin tyyli joku 7 euroa isompi, mutta sekin voi olla, että se ei tule olemaan niin kuin vuoteen. Tai niin kuin, mutta vuoden päästä se voi olla vähän isompi niin kuin pelivuoden. Niin mä en nyt en ala sitä odottaa, että paaleja on nyt ihan muutenkin niin paljon ja näin. Että. No niin. Gaming-näytelmä. If you want to sit on a lemon tree. Ihan kaikki paalit, että näistä tulee rahaa vieläkin, ainakin 270 000. Mä nyt miljonääriksi pääsen, enkä mä varmaan saa edes kaikkia lainoja maksettua, että mä en sitten niitä niinku tässä maksele. Että koitetaan pitää sitten vaikka tilillä. Sanotaan näin, että tili pysyy plussalla kauan aikaa. Ehkä. Siis se tarkoittaa, jos mä en osta mitään kauheesti. No niin. Mistä on Jontik? Mä en oikein tiedä, kuulostaa vähän huonolta investoinnit traktoreihin tässä pelissä, kun nämäkään nyt ei oo, tälläkin on alle 100 tuntia, ei voi kauan muuten sanoa noin. Ja tää niinku mega paljon kuluu, ettei tää vielä kauhean kallis oo käyttää. Väriä voi aina vaihtaa, jos meinaa tylsistyttää kone. Onko sulla mustaa vielä ollut? Ei oo mustana ollut massikkaa vielä, mutta mun mielestä tääkään ei oo ollut vielä kauaa, ettei mun tarvi vielä tätä vaihtaa. Ootko sä rasisti? Ei siis sitä tarkoita. Oi ei. Juu. So good to be back. Nyt on oikein semmonen rehuralli päällä. Kyllä tästä pelistä ehkä ääne kuuluu, ne on vaan sen verran hiljalla suhteen sitten. Koska desktop-audios kuuluu hiljalla koko ajan jotain ääntä ja se ei ole mun ääni, eikä mä uskon, että suslakaan koko ajan jotain ääntä kuuluu. Ja niin. Näin, joo.
Jaa, jaa. 82 tonnia ollaan lussalla. Oltiin kuitenkin miinus 35 tonnia, vai mitähän tässä liveen alussa? Että ei ollut niinku ihan kauhean vähän käydä silti plussalla. Vaikka viimeksi kun mä olin tää pelaajalehti, niin mä pelasin sen sillä lailla, että mä olin tyyli enää miinuksella tonnin tai jotain. Mitähän mä olin? Mä täällä oli 3 kuukautta menty eteenpäin. Tässä on oikein hardstylet ja jumpstyle bootleg musiikin, ne on oikein taas menevää musaa. Että jos autoilee vaikka ja ei käytä mitään vaikka vakionopeuden, sä ajaa jalkakaasulla, sanotaan näin, niin menee helposti aika lujaa auto, kun kuuntelee näitä musiikkia. Se niin kuin menee normaaleja lujempaa ja mä niin kuin sanoisin, että se olisi oikeasti musiikin syy, koska ne on ihan tosi menevää musiikkia. Niin auto menee lujempaa, kun kuuntelee tällaista musiikkia. Ei se, siinä ei niinku auta ja se on ihan totta. Mutta sen nyt tietää, että poliisi nyt ei sitä usko siihen, eikä se nyt ole aito syy sinänsä. Ei sillä nyt niinku, mut siis se on todellinen syy, mutta tota, niin, se on semmoinen henkinen juttu. Mutta toki ei sen kuulu silti mennä, että itse se on sakkoja, koska se satut kuuntelee sellaista musiikkia, että auto vaan meni lujempaa. Välillä voisi katsoa taas hintoja, 196 on yhä. Kun joskus se saattaa joillain tunneilla vaihtua se. No nyt ei ole ehkä kyllä vaihtunut tuntia kuin tuossa kerran vasta, mutta... €196, sattuu olemaan vielä kaikista paras hinta Kaitalassa, joka on mun lähin teoriassa näistä myyntipaikoista, jos ei lasketa sieltä biokasplänttejä, mikä ottaa muutenkin vain yhden kuorman, niin... Samusi ajaa paskaa. Hyvää paskaa. On vitu hyvää paskaa. Ai jättä, asia on maistanut ihan hyvää. Komiaa. Se on tärkeää, että maistaa omia tekeleitä niin sanotusti. Niin se kokinkin täytyy. Eikö se ole tossa vähän sama? Näin se menee. Näin se vaan menee. Terve terve Tractor Blaze. Sähän kyllä olit moikkaamassa jossain vaiheessa, mutta... Tai... Ihan aluksi. Niin. Ja ollaanhan me terveitä ja sillä lailla. Ai sinä. Riippuu millä tavalla. Mutta joo. Ja. Ei tässä sillä lailla sairaitakaan olla. Jonkin sorttisia hulluja ehkä itse kukin, mutta... Säästää kuule pitkä olla. Penni, kun menee vähemmän apulantaa. No joo. Paskana on asiallista. Se on ihan kyllä asiallista. Asiallista. Mullakin olisi tosiaan manurea, missä se on tosiaan varmaan täynnä, se täytyisi vähän ajellakaan. Tällä hetkellä ei ole mitään mikä ajaa sitä. Jopa pieni tila sille, 50 000 litraa. Sitä saisi kyllä ostettua lisää tilaa sille. Ai niin, nyt näille rahoille mullahan oli käyttöpaikka, eikä mä joudun hahmottamaan. No, helvetti. Hyi! Mä en puisi sitä peltoa, niin mun ei tarvi hahmottaa. Kun nyt pellolle voi, jos siinä kasvaa jotain. Tai ei se toki enää kasvaa, mutta siinä on vielä satokasvia. Niin.
No on. Komeit kuormii. Ajellaan täällä myyntiin. 112 tonnia plussalla. Paljon saa mulla rahaa? Älä kato. Eli mennään katsomaan. No on siellä rahaa. On. Ja 52 tonnia, huhuh. Sammuhan on hienosti plussalla. Joo, 20 tonnia menee päivässä rahaa. On tosi huono juttu. No joo. Mulla menee tällä hetkellä, tai sehän menee koko ajan siinä asti, kun... Mitäs se on? No noin 10 tonni menee mulle. Toi on vähän vajaa 10 tonni, toi on se 9.8, mutta siinähän menee jotain muutakin. Vähän yli 10 tonni siinä taitaa aina mennä kuvaihteessa. Mitä liian veroja ja muita kuluja ja jotain paskoja. Palala moi. Piu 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 piu. Piu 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 piu, tosiaan. Älä ammu. Niin, sitähän mä olin tossa tekemässä. Hyvä, kun nää kaikki paalit, mitä täällä on. Melkein tähän asti, mitä mä oon kaikki ajanut, on ollut tästä pikkupellolta. Tai siis pienemmältä. No, kyllä mä vissiin taisin pari viedä tuolta toiseltakin itse. Eli toisin sanoen kohta on ajettu tästä kaikki, koska tuossa on vähän yli 2 kuormaa jäljellä. Ainakin tämän kuorman jälkeen on niin kuin teoriassa myyty sen verran, mitä tämä pelto on nyt tässä välissä tuottanut. Herroja, miksi olin paljon vielä myymättä? Hekin saavat siitä aika lailla maksimirahaa. Laitan lasku perään. Niin, täytyy. Logistiikkakustannus ja säilytyskustannus. Logistiikka ja säilytys, haluan. Tiromiksalla. Oh, niin joo, tonne pitää. Vähän lisää vielä. Ei vielä. Ujalo! Vuokraat Samulta kaluston tai tilaat urakan. Jannilla paskana joo vai? Mutta kun ei mulla ole tällä hetkellä paikkaa mihin ajaa, siis se on se homma. Vai mihinkä viittasit? Se toikin pelto huvittais ostaa ihan saakelisti. Paljon se maksaa tällä hetkellä? 181 tonnia. Sehän ei ole tällä hetkellä edes kauhean paha. Siinä tällä hetkellä kasvaa jotain niinku viljeltävää kasviakin. Tässä on vehnää. Mähän hyötysin siitä ja siihen kerkiäis vielä ajaa apulantaa. Mä voisin yhdistää tästä vähän peltoja. Sitten toi hahmotustilakin teoriassa vähän suuren, niin mihinkä mulla olisi paraa sitten hahmottaa. Ja sitten se, mitä ei ihan käytä tilakeskushahmotukseen tyyliin, niin sitten saa yhdistää tähän peltoon. Joo. Se on kyllä melkein ostettava, mutta sitten mulle jää siihen hahmotusvaraan paljon vähemmän. Plus taas tulee ja menee pian miinukselle. Mutta sitten mulla olisi enemmän peltoa. Mä en tarvi teoriassa enemmän peltoa. Se ei ole nyt. Mulla on puita vielä tälläkin hetkellä kaikki. Mä en jaksa pelata täällä tarpeeksi. Ei saatana, mä en saa ostaa peltoa lisää. Ennen kuin on lainat maksettu pois ainakin. Täytyy vähän jarrutella näitä hommia. Honkuttaa vaan niin suotanasti. Ei oo mitään. Sotka mikään liives, kun houkututtaa. Niin, ja haukotuttaa vielä. Sekin. Tiedäks, mua ei olisi vissiin luotu tähän maailmaan, jos oluttakaan ei olisi. Varmaan näin, joo. Mistä?
Vähän tsekkailen tosiaan. Miksen mä saan... Why the fuck? Musiikit ei kuulu lives. Noin. Sidebar. Täällä on joku fucking sidebarikin täällä hetkessä. Mikä aiheuttaa sen, ettei kuulu peliäänet, kun kuuntelee musiikkia hetkellä? En nyt keksi, on vähän outo ongelma. Itse asiassa mä voisin vielä tarkistaa. Tekään nää peliäänet. Mä en oo ehkä pelannutkaan farmia sen jälkeen, kun mä oon vaihtanut niitä ääniasetushommia. Myös volume-mikserin, onks nää? Ainakin mä voin täältä yrittää pakottaa. Kuuluuks nyt? Nope, ei vaikutusta. Mä nyt input, mä vähän tsekkaan, että onko toi sama. Eli voice meter input, VP audio, voice meter vaio. Voice meter input, VP audio, voice meter vaio. Joo. Kyllä niinku pitäis kuulua oikeaan. Oikeaan paikkaan. No. Milloin Sammu streams? Niin, että Sammu... Tässähän sitä koko ajan. Niin, siellähän se on. Näinhän se on Samullekin helpompaa. Jep. Erittäin helppoa. Samu hahmottin Oy. Mitä fattia? Mitä sä siellä hahmottelit vai tarkistitko sä mihinkä on ajettu? Ei kun mä kato. Apua. Mä otin drone-kuvaa. Okei. Okay. Okay, komiaa kun tänne jää näitä jälkiä tänne pihaan kun mä täällä ollut. Siitä taas kuorma ajettu. Ei muuta kuin seuraavaa. Grindings. Tää on niinku runeskapea pelaaja. Samaa grindia. Tarpeeksi kun on kerännyt näitä paaleja. Hei, mulla on idea. Saisinko mä niitä ääniä säädettyä täällä? Pitää olla varmaan minussa, tietysti. Eiks täällä voi säätää vähän ääniä, pelin ääniä täälläkin jossain? Täällä on sound. Kyllä ne kuuluu, ne on vaan tosi hiljalla täällä. Niin tän töhtikin oli näin hiljainen. Ne oli vaan suhteessa tosiaan jotenkin hiljaisella. Nähän meillä sitten tässä ole mitään ongelmaa. Jälkitallenteessa harmittaisi, jos ei kuulu se peliääni ja pelkästään se muu ja Samun äänet, niin olisi sinun vähän tylsää. Halo? No joo, ei sua jaksa. Niin onneksi sun äänit kuuluis.
Vähän kahvituttaisi. Vielä olisi kello sen verran, että kerkeisi kahvituttaa. Harmi, kun mä en voi teitä ottaa oikein mukaan. Mentäis yhdessä keittää kaffeetta. Otat Instagram-liveen. Tässäkin tätä nyt sitten kahvia. Niin, lyhyt Instagram-live, kahvikeitto-live. Liittykää. Kahvi. Kiitos keihäillä, vaikkei se nyt rahaa maksanut vaan pitsejä, vai ei vaan pitsejä. Kun siis noita kanavapisteitä. 10 000 kanavapisteitä on aika paljon, että kyllä nyt on vissiin ihan pakko sit mennä kuitenkin. Mitä vittua tää on? Mitäs vittua täällä tapahtuu? Kiitos Aki Kyy. Onko Aki töis? Vai onko Aki tullut töis? Se vaihtaa vittu kesärenkaisiin. Ai se on kännissä. Kännissä kyllä on. Joo. Täällä satoo tänään vissiin lunta. No tänään kun ajelin, niin perkele luisteli auto siihen malliin, että ei saatana. Noni, Akihan tulee tänne. Täällä on kuule parhaat rehuhinnat. Sullakin olisi grinderiä. Laitetaan Akikami tonne vaikka... johonkin. Pihalla alkoi paistaa aurinko, niin mun webkami palaa puhki. Mä menen kohta keittää kahvia, niin Aki tulee tänne mun liveen pitään Aki kyliveen. No eihän mä kauaa olisi pois siinä. Hynäpeli kyllä. Okei. Laita kilpaileva lähetys. Saa katsoa, että katsoa kahta. Mun mielestä pitäis täälläkin kylläkin mennä, kun täällä on nyt niinku rehuhinnat kunnos. Niinku live ajatellut. Niin. Mut 14 kuukautta on minun ja Akin yhteistä toistemme tilaamista vissiin. Vai onkohan se siitä? On varmaan. Sä oot vaan tilannut sitä kauemmin. Niin joo, koska mä olin... Joo, mä tulin tänne. Sä tulit niin myöhässä. Vaihdossa, joo. Niin, meidän yhteistä taivalta. Ai että. Gaming taivalta. Nyt on ainakin ensimmäistä kertaa mulla testissä tosiaan, että jääkö bodyin äänet. Siis pitäis jäädä muut äänet paitsi musiikki. Itse asiassa voihan sinne käydä vaikka hassusti ja... Että toisaalta, nyt kun ei oo, pitää muuten sitten oikein tarkistaa. Se pitäisi jäädä sekä Twitchiin sillä lailla, että jää musiikkia, ja tietysti sitten kun Twitchistä laittaa muualle. Ai, minä oon morsmaikkunen. Ai että, mikä kunnia. Toi näyttää aina mustalta, jotenkin kun on tummataustainen chatti, ja sitten laittaa tuon noin kaksi merkkiä. Niin, se näyttää niinku mustalta sydämeltä, semmoselta niinku vähän pikselimäisemmältä. Kun on niinku tolleen kaksi. Tai en mä tiedä miten muut sen näkee, mutta mä näenkin musta. Jos on tällainen tumma taustainen chatti. Ei tietysti, jos on vaalea taustainen, niin se silloin toimii. Satisfaction. No toi on valkoinen ja vinos. Mitä vittua? Mikä toi on? Haloo? Okei. Okay. Oi. Timo on kohta miljardööri melkein. Aki on niin sanotusti sydän syrjällään. Eikä ollut hyvin keksitty. Ihan itse keksin vielä. Aika hyvin. Teikäläiseltä. No nyt se on pystyssä ja sama peli. Mitä vattaa. Tervekissä. Tänne ei oo halua. Satisfaction. Kissu pesu. Kissu aloitti pesuun. Kisuun. Pium, pium.
Katkaiseeko se sun kurlia vai? Haloo, aika monenlaista sydäntä nykyään näissä merkistöissä. What the fuck? No se on hyvä, että on rakkauden osoituksia monenmoisia, että kaikki sydän syrjällään olevatkin voivat rakastaa toisiaan. Niinkö, mikä on maksimihinta, jos sä oot... Kärkyt, sä oot saanut sijoista? Joku tonni kappaleelta. Silloin kun ne oli parhailla hinnoillaan. Vanhoja muoria. Mulla on nyt nuo yhdet, jotka on 36 kuukautta, niin 1200. Ja nuo yhdet, mitkä on 27 kuukautta ollut, niin nekin on 1200. Joo. Se, 1200 no se, voi olla maksimi. Maksimi. Se voi olla maksimi. Voi olla, että mulla oli sen hintaista kanssa. Kannattaa laittaa varmaan vaihtoon sen ikäisen. Joo. Muutenkin oli jo niin vitun kauan tää täynnä. Joo. Sikaa. Ostaks sikaa? En tarvitse kyllä. 2000 euroa kappale. Haloo! Mennään katsomaan tuolla videoiden kautta. Niin, niin. Okei, okay, niin. Ja toi on nyt aika simppeli myös vaihtaa sitä äänilähdettä, kun mä välillä, jos mä vaikka syön tässä tai jotain, siinä välissä kun on vaikka töistä taukoa, syön vaikka täällä, niin mä joskus laitan vaikka kaiuttimiin, niin mä saan tosi helposti ja nopeasti myös vaihdettua äänilähdettä sillä lailla, että kaikki äänet menee kaiuttimiin. Niin tarvitse pitää aina kuulokkeita korvasta. Tubee siinä. Joo. Näin nyt vissiin kaikki mahu perhänä, mutta mulla on siellä toisaalla kuitenkin lisää. Mutta kohtahan nämä on myyty kaikki. Entäs on? Pitääkö sitten vasta mennä kaffee, kun kaikki? Kuulosti pusetukselta. Muvee töissä. Pitäisikö mun tänään näyttää vähän tänään, mitä mä oon tänään editoinut? Oon mä muutenkin tehnyt tänään, mutta sen takia se on niin vaiheessa vielä se videokin. Mähän voin sneak peekkiä näyttää, ei kerrota asiakkaalle. Itse asiassa, totta! Miksi mä voisin tästä näyttää? Sitä paitsi ei tästä mulle mitään makseta. Teoriassa. Haloo lagaa, live. Haloo! Samukamme säilyy ja näin, mutta ei saisi vissi DaVinci Resolvea tosiaan avata liven aikana, mutta täällä vähän jotain. Okei, niin mä kuvasin siihen vähän tommosta tänään myös lisuketta. Täällä oli vähän haastattelu. Ei ollut tossa yhtiön omistajia ja... Tin. Siellä on vanhaa petkusta ja... Ai että... Se Samukämi vähän tiellä. Samukämi on vähän tiellä, ei haittaa. Ei paljasteta liikaa. No niin. Pitää katsoa sitten videolta. No just näin. Heitetään pois ne. Ai että, sulake. Tosiaan OBS ei saisi vissiin liven aikana opsikaatu. Mut siellä oli vielä just siinä kohdassa, minkä se lataa, niin kauheat efektit taustalla, niin sekin varmaan sitä vähän aiheutti, että meni solmuun.
ruuat mahassa, no niin. Ja mummat rahassa. Se melkein menee sillain. Hyvää päivää, Lykan Wolf Fox, eli rokkaperhänä. Kerkesköhän live olla niin kauan tauolla tai poikki, että tulee eri vodsit? No toivottavasti ei, jos... Niin sitten meni silleen, mutta... Mitäs meinaat tehdä noilla kolikoilla sit? No mä tossa vasta muistin, että munhan pitää tosiaan käyttää niitä hahmottamiseen. Mä vähän sovin itseni kanssa, että yli 150 tonnia mä en siihen käyttäisi. Että se olisi mulla budjetti siihen. Koska täytyy nyt vähän muuhunkin jäädä rahaa, mutta 150 tonnia. Ja vähemmän tietysti, jos ei tarvitse käyttää niin paljon, mutta maksimi on se. Esimerkiksi sikalalle olisi kyllä ehkä kiva kuivalanta touhua suurentaa myöskin. Ja sitten tosiaan tilakeskusta koneille säilytystilaa ehdottomasti lisää. Ehkä asuinrakennusta, mutta ne asuinrakennukset maksaa niin saakelisti, että mä oon kyllä ihan tyytyväinen siihen mun pikkuparakkiin siinä naapurin ikkunan alla. Se on ihan tosi hyvä asiallinen. Mä en muuti sitä ollenkaan, mutta joo. Ja mä en rupaa sinänsä mitään... Kuvaa naapurin tammaa. No niin, no se. Halo? Myydään paalit ja sitten mennään... keittää rehua. Kahvia? Kuinka monta kärryä siellä? Siellä on vielä kyllä niin monta kärryä. Jos mä tän kärryn jälkeen, koska kello on sit niin paljon kuin... Kello 18 jälkeen ei saa juodakaan. No ei se nyt aivan näin, mutta on se nyt aivan aika siinä. Se on aika siinä rajoilla, että vaikuttais ehkä yöuniin. Sitten juodaan just näin, vaihdetaan koolla alkavasta koolla alkavaan. Onko Sakilla nyt muuten hyvät renkaat? 3 millia pintaa. Ai niin, se oli ne, ettei ollut ihan uudet. Ei kyllä oo. Ihan hyvät renkaat, joo. Ettei, se oli tosiaan, että eipäs ollutkaan. Tässä on vissiin vielä 4 vai 5 kärryä myytävänä, herranjumala. 150 tonnia, no ainakin pitäisi vielä saada. No hyvä. Hyvä. Hinta on pysynyt. Ja. Tai muuta mun pitää täältä katsoa. No. Tällä hetkellä on tosiaan myyntiaikaa myös. Ohrasta ei saa tyylin koskaan enempää kuin nyt saa. Sama rypsille. Ja vehnälle. Vehnä voi olla, että joskus ehkä isompikin. Sorkumikin on korkealla. Että sama sinne. Slurry. No sekin te. Mutta mä en taas sitten tiedä, saako siitä ikää oikein paljon. Aina vituttaa vaihtaa renkaita, kun muistaa taas, miten paskaatte kaikkia. No joo, aha. 20, mitkä oli vuosit ollut eessä, oli paljon paremmat. Olen luullut, että tuossa kyllä kuluisi etus enemmän. Se varmaan vaikuttaa vähän ajotapaan ja kuinka paljon niin kuin ajaa niin sanotusti suoraan ja kuinka mutkis hiljentää. Näin. Eikö ne... Mutkishan eturenkaat helposti kuluu paljon, kun puskee näin päin paljon. Näin päin, että jos on sanotaan risteyksissä suuri ajonopeus yms, niin sittenhän etuset kuluu kyllä aika paljon. Mutta kuluu aina oikeasta laidasta ihan vitusti. Niin kuin apukuskin puoli ennen rengas oikeasta laidasta aina ihan vitusti. Jokaisessa autossa. Siinä varmaan vaikuttaa joku... Jokaisessa autossa? Mm.
Sä käännyt vasemmalle aina lujaa vauhtia. No jep. En mä muuta syytä keksi. Sulusta saa melkein 4 000, niin 100 000 litraa vissiin. Sitä saa 4 000 euroa. On se niinku euroina olisi ihan kiva tietysti varmasti, että 4 000 saisi 100 000 litraa, kun olisi lietet. Joku vaan hakisi pois. Ainakin sitten olisi kiva. Ehkä että. Etäkin sen hoidettu ja kattelin, että ei niitä tehdä. Niin. Nostoin syömä karheen asfaltti syö. Jep, juuri tosiaan tästä on ollutkin puhetta, että juuri tällä kyseisellä hetkellä ei kannatakaan laittaa uusia renkaita, koska nythän ne kuluu kaikista pahiten. No ei varmaan kauan sitten kesän puoliväli. Se paitsi odottaa me. Niin. Joo. Tää oli tällainen yhteistyössä Nokian renkaiden kanssa. Elikää nyt suotana laittako uusia renkaita. Onneksi ei ole siltä rintamalta. Tulis taas peltään toimarilta paasolta. Se on yli 200 000 euroa plussalla. Mitä mä teen näillä rahoilla? No, anna mulle. No et saa. Paljon on muuten vuovelkaa. 388. Mä tyyliin saisin ehkä just jos mä en käyttäisi, jos mä laittasin niinku kaikki mitä mä nyt vaan saan tienattua ja ehkä myisin vähän lisää possuja, niin sit mä ainakin saisin lainat pois, mut sit mulla ei rahaa tehdä mitään. Mutta sit ei kuluisi rahaa 10 000 kuussa ja no tossa on aika pieni toi korko, 1,4 korolla, että tossa nyt ei jää vaikka kauhia tappioita ja vaikka ne koko ajan juoksee. Ei sitä kannata kiirehtiä toisaalta. Mutta mua myös yhtä aikaa houkuttaa aina se, että ei ole siis tuota lainaa, niin se... No, ensinnäkin toki se aiheuttaa sen, että helposti pelaa vähemmän, koska ei ole sellaista painetta niin paljon pelata, koska ei mene rahat niin perkeleesti minne. Toki se myös... Niinku vie motivaatiota pois, jos on ihan vitusti lainaa ja rahaa menisi ihan vitusti, että toi on aika sopiva summa mulle, että 10 000 menee kuussa. Mä niinku pystyn vielä niinku jotenkin sen kanssa niinku pelaamaan. Jos menisi vaikka 40 000 kuussa, niin ei saatana, mä en jaksasi pelata tätä niin paljon tätä peliä. Tai mun täytyisi löytää joku rahareikä, mistä vaan saisi niin paljon rahaa. Lifehacks. Oot niin kauan pois servut, että sä oot niinku kaikenlainen maksanut pois. Mut sit sä oot miinuksella, mut sit sä oot otettu uudenlainen. Se gaming! Niin jos olis vaikka paremmalla korolla, niin sinä tekee piru voittaa. Eiku hetkinen, mutta... Ei saakaan, koska korkoahan sä oot maksanut kuitenkin. Ja korkoista maksaa kyllä. No, anyway. Vähän sä ihailet tollasta. Joo, mä ajattelin edustaa tämmösen. Haloo! Tarvitte vähän isompaa viljasiiloa, niin tässä on se. Vaiettava sellainen. Ei saatana. Akikin on kateellinen tollasesta meinaa. Jep. Ajan sen tohon Akin pihaan. Tossa olis niinku sellainen oikea kohde, mihinkä käyttää sitä pihakoristetta. Jep. Se voisi olla ensimmäinen, mikä ensinnäkin jaksaisi vetää tällä servulla, kun se on täynnä. Ja jaksaisiko sekä? Ihan jäätävänmoinen. Mitä vittua. Gaming idea samolta. Tuokin kahtelen syrökkäin. Niin, hahmottaja tuumas kannattaa pikku breiki.
paksua. Nyt lähtee Tero Mikselin paali tossa, se on toi musta. Olisikohan keskiviikon livessä sitten ne hahmotukset, sehän voisi olla. Siinä on varmaan kyllä helppoa kaikkea muutakin, siinä ei kyllä pelkkää hahmotukseen. Mä en tykkää siitä, että mä käytän hahmotukseen kauheasti aikaan. Toisaalta en mä tiedä, voihan se nyt olla. Mutta kun siinä ei niinku tienata, niin se, että niinku, mulla on jotenkin se sama niinku joku Runescapessa, että mä voin vaan tehdä jotain, mistä ei saa expaa. pitää hyötyä aina sitä tekemistä. Hahmottaminen, kyllä siinä teoriassa näyttää se paremmalta, jos siitä saa, totta kai hyötyy siinä sillä lailla, jos saa nopeammaksi kulkureitin tai jotain. Maanantai-live, eikö nyt oo, mikä päivä nyt on? Se on maanantai, hei, mä luulen, että tänään on tiistai, hyvää maanantai. Hei, mä oon ihan viikkovillis, kun viikonloppunakin on tehnyt. Mitäs keskiviikkona hahmotetaan? No mullahan on ollut tarkoitus tehdä tänne vähän lisää konetilaa nyt ainakin. Ei mulla nyt aivan kauheita hahmotuksia. Nyt on mut aika gaming joulumusat tosiaan. Bellis Navidad ja joulumusat. On. Tuo Hardstyle bootlekkiä. Eli kenkäjalka. Tässä menee kans tie. Tähän menee Kallen kiitotie. Mut mä käytän tälleen vähän vaan. Mä saan käyttää, koska mulla on Tero ja Mikselin paali, niin muutkin saa kantaa kortensa kekoon tähän avustuskuormaan. Entä tiistainen vormulat, joo. Onko yhä tiistainen vormulat, että Aki pystyy pitämään tämän lupauksen? Mutta viimeiset tiistai-formulat, ai että rippistä. Viimeiset ikinä formulat, koskaan, koko planeetalla. Mm. Luulisin, että olis katsoi. No nyt. Komiaa. Onko kutsunut työnantajia äsken mukaan? Toimarit ja kaikki mukana, niin näkee, mihinkä Akista on. Oh, perhana. Komiaa. Ihan paljon Tero ja Mikseli saa rahaa. Olisi voinut kattaa rahatilanne. Vajaa tonnin siinä saa. Mä sain vajaa tonnin vähemmän. Ei, mä en oo käynyt. No jep, ja mä en oo käynyt kahvia keittämässä. Moi ei. Nyt lähtee kuule sikoja. Pitäisikö jäädä tauolle tähän keskitielle? Kallena konsana. Joo, Kalle käytti sitä mun tietä, tai sitä peltotietä siinä. Et se ei ollut edes asfalttitie ja ei ollut tarkoitus olla kauan. Mutta ei mullakaan tarkoitus olla kauan, mä käyn vaan vähän keittää kahvia. Pysähtyy jossain motarilla siihen kahden kaistan väliin ja menee keittämään kahvia. Keittää, jolla on Milwaukeen akkukeittiö. Nyt on kahvitunti. Miksi mä menin tätä kautta, kun ei mun tarvi mennä nyt tätä kautta, koska ne paalit ei oo tässä.
No, ehkä tää on se. Mikä se on ollut se H-poikien tekemätiä? Ei ollu. Ei ollu, koska Kalle pui silloin siinä... Hetkinen. Siis ei ollu. H-poikien tekemä tie oli tämä. Tai siis se oli jatkettu tosta tänne. Tämä. Mutta Kalle oli niinku jossain tässä. Kun mä täältä tuli näin. Ja Kalle oli tästä puinut johonkin tähän asti ja oli tullut säiliö täyteen. Niin oli tässä sitten honmissa. Niin sit mä odotin siinä ja sit menin teiltä. Tos on H-poikien. Ohjelmistossa Ranskan lyhyt hikoilukisa asit pois päältä kumijaa. Hallukin vaan kiekkoilee nykään farmin nimi H-poika. No niin. Pitäis olla farmin nimi kiekottomat pojat. Kiekoton poika. Näin se on. Näin se vaan menee. Saisinko mä jotenkin... Hei, mä vähän suunnittelen... Mä teen... Ai että... Hetki... No niin, mä muutin noita niinku livenne, mutta mulla on nyt toi skene valmiina vaihtaa tommoseen iso DC-liveen. Mä en käytä näissä mun omissa live-hössytyksissä tätä studiotilaa. Mä jaksin, kun, siis nää on, mä tykkään niinku käyttää tätä normitilaa sen takia, koska tässä on yhtenä isona toi, eikä se mene kahdeksi pienemmäksi. Eli toisin vaan itsekkäistä syistä, toisin sanoen. No, jos on omia live-hössytyksiä, mistä ei varsinaisesti saa rahaa, niin eikä se. Niin, se tsufee. Pitäisikö meidän sellaista mennä keksiä? Tässä on niinku kolme kärryä vielä. Tämä sitten tossa on kolme siinä silti on. Ei pirullakaan mahu kahteen. Kaksi ja pikkasta vajaa. No. Jäädään tähän. Sammutetaan koneen ja laitetaan vähän tää valot pois päältä. Ja vaihdetaan skeneä. Ja... Samu enjoy full screen gaming. Oho, jos sen tii. Jos sen.
Hello, että hello. Onko Samu ollut tää kiltisti? Valot päälle ja... Höpötän sitä paskaa. Niin, nyt oli tosiaan Samun liveä. Tässä mun pärjäs. Muuten hyvin vedetty Samulta, mutta voisi vähän siistiä kielenkäyttä. Samu! Samu, mitä sä oot höpöyttänyt täällä? Ehkä et Samu laittu mikin mutelle. Samalla kun pois. Nyt on melkein niinku maitoa kahvilla, mutta... Tullut laitettu aika paljon maitoa, kun mä laitoin maidon ekaa tällä kertaa. Joskus mä teen näinkin. Aika hifi high-tech juttu sekin, niin... En odottanut loppuun, että on nukkuu. Mä en nyt jaksanut alkaa siinä mennä ees taas, niin... Tuossa olisi tosiaan... Maissikin puitavissa. Kaikki olisi vissiin puitavissa, paitsi mä veikkaan, että toi se yksi pelto siellä iso se... Se pelto ei olisi ihan vielä, joo. Kaffi. Kaffi. No sitä kaffia. Kaffi. Juu. Hyvin oli kyllä pirri. Oho, meni Windowsiin. Oli pinnassa ja piriä. On siellä typet kunnossa. Puitavissa. Valmista. Tuolla ei ole typpiä niin paljon. Mitähän sinne edes kasvaa? Oli kannis kuinka pahasti... Joo, mullahan oli ihan noin kaikki ihan optimikunnois. Komiaa. Mä oon pelannut hektistä junapeliä, niin ei oo liveä huomannut. Se taitaa olla kyllä tosi hektinen. Soittaa ite... Niin, kyllä, eikä sotkea voi edes vodia. Jep, nyt onnistuu DJ-hommat sillä lailla. Ne ei vaan hoidu sillä lailla, että kuuluu Discordissa kaikille. Ei saanut. Multa puuttuu vielä se mahdollisuus, että mä saan muillekin kuulumaan täällä Discordissa. Itse Jaki kyllä on aina paikkaa. Mulla taisi lähteä karulle ja Samun ääni meni. Kohta vaihtuu tunti, niin saa nähdä vaihtuuko hinta. Totesin nousi. Nyt alkaa olla määrällisesti enää niin vähän, että vaikka vaihtuisi hinta, niin se ei ihan kauheasti vaikuta tuloihin. Mut kyllä yli 300 tonniin tosiaan päästään rahatilanteeseen. Mitä vittua, se on kyllä... Isoin summa, mitä mulla on ollut tilillä tähän asti tyyliin varmaan, niin tyylillä ilmalla. Että se on lainalla tehtyä. Tai no on tää teoreella lainalla tehtyä, mutta ei ole niinku lainaa otettu, että on saatu tää tili aikaan. No, oli mitä nyt. Sehän oli jo melkein sillä kuormalla ja siellä on pari kuormaa vielä. 2,5 mitä siellä. Aika lähelle päästään sitä, että saisi kaikki lainan kokonaan pois. No kurjaankin lähelle päästään sitä, niin lähelle, että se houkuttaisi maksaa pois. Mutta tosiaan sitten ei ole rahaa mihinkään. Esimerkiksi ihan hahmotukseen, mihinkä mä vähän lupailin. Mutta mä voin saada kyllä hahmotukseen rahaa muutenkin tossa pian myöhemmin. Haluaisin sen lainan vittuun sieltä.
Pitääkö mun tehdä Twitchiin äänestys, että maksataanko laina pois vai? Vai tuota noin niin. Että hahmotetaanko pikkasen. Sä oot olkipaaleja, niin mulla olisi 2 peltoa paalattavana. Okei, kiitoksia. Tässä on naapurissakin olisi paaleja. Eikä huomaisi varmaan yhtään, jos pari olisi lähtenyt. Ei, mutta mulla on itsellä. Niitä kuluu aika hitaasti ja etenkin tällä hetkellä. Mä en tiedä kuluuko niitä ollenkaan, kun mulla ei ole tällä hetkellä manurelle tilaa. Mun täytyisi tehdä lisää säiliötilaa. Paljon ne muuten maksaa? Suunnitellaan vähän, tai katsotaan paljon me tarvittais tilaa hahmotukseen. 25 tonnia me tarvitaan tilaa. Slurrytilakin on pian täynnä, mutta en mä ehkä hommaa tota slurrytilaa. Se maksaa paljon enemmän ja saa paljon vähemmän. Mut ton vois laittaa sikalalle. Sitten buildings ja sheds. Mä en tiedä mitä me nyt käytetään, mutta ainakin jos käyttää tällaista 100 tonnin. Vitsi, tätä ei voi laittaa kuin 90 asteen kulmin. Kusinen. Ja tää ei pysy edes tossa yhdessä kulmassa. What? Okei. Mutta olis vähän perkeleen iso. Se saisi olla kuitenkin mahdollisimman iso. Nämä on aika pieniä. Se niinku korkeudeltaan rekki, että mahtuu sinne sitten. No, jos tää on jonkun ison puimurin, niin mahtuuko se? Sitten jos katsotaan vähän tulevaisuuteen. Onko täällä. No. Mahtuuko ne kaikki toi? Miltä olttis? Joo, jos nyt hetken, juu, ei mitään. Niin, mutta ei nuo Aakin paaleja nämä. Kyllä Aakin huomaisi. Joo. Kiitos vaan. Mulla olisi itselläkin puitavia peltoja, mistä saisi kyllä paaleja, jos mä tarvisin. Mulla on hommia kyllä niin perhanasta. Mutta sanon, kyllä se 150 tonnia helppoon tuohon hahmottamiseen, niin sitten kuitenkin menee, mutta kuinkahan nopein mä saisin sijoilla sitten sen verran rahaa? Tai sillä, jos mä nyt. Pitäisikö mun maksaa tosiaan laina pois vai heti miten? Tähdätä siihen, että mä saan sen ensin pois. Ei olis. Se houkuttaa melkein enemmän kuin se lisäpellon ostaminen. Sekin kyllä houkuttaa aika paljon, mutta siinä ei nyt ole kyllä järkeä, kun mä en kerkeä näitäkään hoitamaan. Niin siinä nyt ei oikeasti ole järkeä. Niin, vaikka siis nyt siinä kasvaisi jotain järkevää ja ei ole niin paha hintainen kuin se on välillä ollut, että tuo välipelto tossa. Nyt olisi raha siihen plus hahmottamiseen, mutta sitten taas oltais persoukis. Tai sitten se syö hahmotuksen tilaa. Eikö rahaa? Mä en saa ostaa sitä nyt. Niin, josta viljellään näitä nyt näin. Tekis melkein mieli myydä toi yksi. No siinä on kyllä 3 peltoa, mutta niitä ei vissiin saa myydä, mutta nämä. Vähän kusinen muoto, mä oon viljellyt sitä jo niin kauan, että rippaa motiin. Vähän niinku tätäkin mä oon niinku muokannut. No voihan mä sitäkin viljellä eri lailla. No en tiedä.
Miten se Samu tosiaan hiljeni vai eikö mulla vaan kuulu Discordin äänet? Samu! Mitähän mulla on käynyt sen Discordin kanssa? Ei mulla täällä mutejakaan ole ja mun äänenäkään sinne mennyt. Samu on vaan hiljentynyt. Muuhu. Muppeli. Samu on ihan muppelissa. Ai mitä vattia olen? Emoote chatti tilaa. Tää te täällä nillität. Iniisiät. Mennään noita samoja jälkeen. Bännille tommoset iniisiät. No just näin. Oi. Hei, vaihtuuko rehuhinta muuten nyt kun... Ei vaihtunut. Hyvä. Tuo on kyllä kuivalannat ajettu niin saatanasta. Komiaa, mulla olisi 50 tonnia kans ajettavana. Nonni. Mutta mä laitan 4 miljoonan, että siihen mahtuu 4 miljoonaa enemmän. Teoriassa mä voisin sen laittaa vaikka heti, mutta mä haluan siitä puida sen pellon. Mä voisin käyttää sen pikkupellon nyt johonkin, siinäkin voisi hahmottaa jotain. Mä vähennän tuota peltoa. Se on niin ärsyttävän pieni pelto kyllä, että sitä oikein pituttaa viljellä. No. Se vähän niinku oikeassa elämässäkin me ollaan laitettu nuo muutamat pellot tuosta vaan saakeli luonnonhoitoa ynnä muuta ihan saa jotain pikkutukea niistä. No, niin saakeli kun meillä ei ole edes isoja vehkeitä noihin. Meillä on 3 metrin kylvökone, vaikka se no nostolaitekoneella ne vois mennä, mutta kun se tulee siellä kilometrin päässä niinku suhteessa pellon kokoon, niin kun saa sen alaha, niin traktori on tyyliin siellä toisessa päässä peltoa, niin se ei oo optimi hyvä. Toisin sanoen, onko meillä liian isot vehkeet? Niin, että pitäisikö sitä vähän pienemmät. Tällainen nostolaiset tunne. Samun tyyliset, ai että. Vittu, siinä saisi muuten sitten keväälläkin olisi töitä paljon enemmän. Jep, voitte työllistää ihmisiä oikeasti, palkata ihmisiä. Niin, no palkata ihmisiä. Mietin nyt, sit se maksaa veroja. Ai että. Ai että, Suomi nousu. Niin. Pitäisikö itse asiassa tehdä hevosia? Työnantajahan niitä. Niin. Ja sit siinä pitää maksaa veroja, kun vaihdetaan kalustua. Jep. Asiallista. Jettä. On se helppoa, miten Suomi saadaan nousuun tällaisille fiksuilla. Haluan. Sokeli. Käsin niin ei tuu koneitten kossaan. No tämäkin sitten oli siellä yksi. Ensin oli nostolaite, tumee, ja sitten tehtiinkin hevosella, ja sitten tehtiinkin jo käsin. Komiaa. Näin se paranee nää homma. Näin se vaan menee. Mites jos ei tehtäisikään niinku ite käsin, vaan laitetaan niinku lapset tekemään se käsin, oliko se niinku seuraava? Mikä sitten on? Eläimet, satana. Linnut töihin, komiaa. Pitäisi ne olla eläimet sinnekin, eläimiehetkin, hevosetkin on, mutta jos niitä ihmiset ohjaistaa, niin se on vähän turhaa tehokasta. Lapset, joo. Just näin. Tuo on aika gaming usa. Tippuu kuulokkeet, saatana. Hyh, joku F-s. No ehdottomasti. Ehdottomasti se on kuule ähvässä. Ähvässä mennään taas keskiviikkonakin. Tosin ensin on maitopaana, ei Asport VRZ. CH oli muuten heti paikalla, kun puhuttiin lapsityövoimasta, jos siitä lähdetään.
kohta muuten tämäkin kanava on bänneillä. Tämäkin. Pidetään tää tosiaan. Täällä mietittiin tosiaan, kuinka saadaan Suomi taas tosiaan nousuun, niin mietittiin tosiaan sitten niin kuin viimeisenä vaihtoehtona tuli näitä lapsityövoimaa. Totta muuten, toi on oikeasti aika hyvä. Sitten aikuisilla on aikaa jäädä kotiin juomaan kaljaa ja maksaa alkoholivero. Hyvä niin, mieltä. No siis, no just näinkin ja näin, niin. Joku nuhus. Mä olisin sen oikein oikolukeattua, mä tiesin, että siihen on tarkoittaa. Mun on pakko kuorma päällä mennä tosta pellolta aina. Tyhjänä meidän tiellä. Mut se on niinku tässä niin hyvässä paikkaa tässä näin. Ei voi mitään. Näinkö tää vaihtaa mun biisiä, jos mä painan tosta? Ei. Se vaihtoi jossain muualla. Tää näppäimistö noin. Se vaihtoi mulla YouTubessakin, kun mulla on... Siis, tai mulla on YouTube-musiik... Google Chromessakin. Niin se ohjas Chromea, perkele. No. Mä saan nopea vaihtoa. Biisiä ilman, että meidän Windowsin. Ai että se on mun siellä lentää liete, komias kaares. Samanlainen kärry kuin miulla. Ai että komiaa. Ai että. Sillä kyllä lentää hienosti. Oikein tuoksu tuloa siheraimiin. Komiaa. Ei tu. Häh? Tässä kärsi jotain vikaa. No, se on varmaan, kun mulla on se, se pitää olla, sulla on maalattu toi kärry. No maali vittuun siitä kärrystä. Mulla on sellainen maaliton malli. Hoi voi! Rai. 356 tonnia on tilillä rahaa. No niin, anna tänne. Ai, 388 tonnia lainaa, okei, siitä oli noin paljon enemmän, joo. Multa puuttuu vielä 22 tonnia, että mä saisin lainat maksettua pois. Sijat vittuu Suomesta. Totta, laitan kaikki silleen, että ei enää mikään syö mun rahaa ja lopeta pelaamisen. Siis sä oot pelannut pelin sitten läpi. Niin. Se vaan, että sen olisi voinut tehdä heti alkuun jo. Ei olisi voinutkaan, koska siellä oli pohjalla tuli se laina, mistä ei tiedetty silloin ihan alussa, että sinne tulikin yllätyslaina. Se oli aika yllätyskäänne, että hitto, sinne tulikin laina, perkele. En tiennytkään, että mulla oli lainaa. Se oli aika raju. Mutta ton viimeisen kärryn mä myyn noin, siis mä saan aika tarkasti kyllä lainat maksua, mutta mulla ei jää rahaa muuhun. Mut mä kerkeän tehdä teoriassa ehkä ennen keskiviikon liveä, joo. Et keskiviikon liveen mulla olis pikkasen hahmotusrahaa, ei kyllä kauheesti. Mä joutus grinderillä grindaamaan kyllä.
kuka hiton grinderi. Mitäs me tehdään? Niin urakoillahan saa hahmotusrahaa. Tehnesijat. Täällähän on reproductioni jollakin oli 75, joo. Näistä saa kohta sitten tonnin kappaleelta. Niistähän saa sitten 60 tonnia hahmotusrahaa. Ei niistä varmaan silti tonnia sitten saa, mutta... Annetaan 50 tonnia, niistä saadaan hahmotusrahaa sitten. Sulla on jotain kerrottavaa, kun sitä grinderistä koko ajan höpöytä. Ei oo grinderiä, ei oo grinderiä. Ihan kulumahjomma kone. On muuten Milwaukeen mainoksia. Kaiken muolimman vaikuttajia on Milwaukeen kanssa tehnyt yhteistyötä. Instagramikin täynnä jotain Milwaukeen yhteistyötä ainakin mulla. Niin siinä on kulumahjomma kone. Milwaukee on kyllä muuten asiallinen merkki. Samoin Hikoki kautta Hitachi. Ja kai se on se... Toi. Mikäs se nyt olikaan se tää sinisempi merkki tää? Meillä on senkin... No meillä on muuten niitten grinderi. Mikä merkki se nyt oli? Angle grinderi, juu. Makita. Meillä on vaan sellainen akkumallin grinderi. Angle grinderi. Niin, juuri näin. Et se on melkein se määrä, että mihinkä on kerinnyt ostaa jo kaikkia akkuja. Melkkari, joo, makita. Joo. Hikoki. Mut eikö se Hikoki ollut entinen Hitachi vai mikä se oli? Nyt aika tarkkaan saa muuten kaikki paalit vietyä. Mulla jää yksi tila tähän kärryyn. Niin, Kalle ja... Jos noin paalit mahtuu tähän, vittu mä vien siitä yhden myyntiin suuntaan. Paljon niillä on tällä hetkellä rahaa, niin mähän voin sanoa, että... Ottaa maksua. Hitto, sehän on kans maksimihinnoissa. Kaitalaan, siitähän saa maksimihinna. Pojathan tykkää, jos mä vien, jos mahtuu. Ei niiden lehmät käytä niitä niin paljon. Kalle just kehu, että sit on 4 miljoonaa litraa tai jotain tuota olokia. Noi, ei saatana, se on isoja paaleja tosiaan. No, ei sitten, rippistä. Joo, kyllä se vähän näyttikin jo isommilta paaleilta ja semmonen epäilys tavallaan oli, mutta jos olisi vaikka mennyt. Hitto, mä olin melkein hyvä ihminen. Kenen on käyttänyt Panasonic-merkistä ruuvipäänit? No hitto, huh. Grinderi. Mitä se on kaivinko? Niin, mutta mikä se oli sitten se, mikä vaihtuu Hikoki-nimeen, se vihreä? Eikö se ole Hitachi? Meillä on just sen vanhan merkin. Mielestäni se on Hitachi. What the shit? Hitachi myytiin ku... Hikoki... Hetkinen, hä? Hitachi on iso japaninainen valmis. Niin. Eiköhän se oo se kuitenkin. Katsotaas. Mä vähän googleen. Hitachi akkuporakone. Joo. No Hikoki ainakin löytyy. Oli se. Nonni. En edes huijannu. No on. Kuhan huudetaan. Nonni. Otti sähkötyökaleja. Joo.
se on asiallista huutaa. Vaikka ei tarvi huutaa, kyllä mä kuulen. Onkohan tuolla jonkun paali? Onks toi vaan noita tringelipaaleja? Ehkä noita tringelipaaleja. Multa puuttuis 3 000 vissiin. Että saisin maalaa maksettua noi lainat. Laina. No tostakin näkee sen eron sitten nyt. Mulla on 385 000 ja tarvitsi olla 388. Pärkele. Aloo! Tuli melkein kulari. Stranger Things musaa. Morjesta kaarikamelakki. Gargamelaggi. Tosin mun pitäis huoltaa koneita ja tankata ja vaikka ja mitä ja vaikka ja mitä, mutta tuota. Mitäpä tänne näitä? Mä yritän päättää, pitäisikö mun maksaa lainat pois? Vai mitä mä nyt teen tässä tilanteessa? Mutta puuttuu 3 000 siitä, että mä sain toisaalta ihan hyvä, kun ettei oo, että niin se on niin pieni se korko, että voisin, vittu, en mä maksa vielä. Koitetaan pitää niitä rahoja, vitsi, kun mun täytyy kyllä sen hahmotukseen käyttää rahoja, suotana. Haloo, Akin koneet nuriin, kun Samu painelee menemään. Haloo! Samu siellä kyllä painelee. Mikä toi kärry on? Lainaan kannattaa olla pysyy veroprosentti kuriis. Siinä mielessä, mutta ei taida. Taidattua tänne aivan. Farmissa kuitenkaan vaikuttaa näin. Siinä olisi jollain komia maissia, kenenköhän on. Se olis puita vaikka niin perhannas. No ei täällä ainakaan työt lopu taas vaihteeksi. Ehkä tuhlataan nyt rahaa, niin ei saada tosiaan lainoja maksettua. Ja vähän sitä oltiin nyt selvästi chatissa mieltä, että ei maksa tällainen. Vähän silti niinku, että näin. Toi pitäis puida toi pelto, että siihen voi hahmottaa. Pitäis puida tosiaan muutenkin. No sais. Osta Deeren. No Deeren ostaminen mun mielestä nyt todellisuudessa olisi se kaikista vähiten kannattaa, mitä mä en suunnittele. Toi massikkakin on kulunut 3700 huoltoon. Peltoa lisää, no kärsi moro vaan, sekin houkutti tosi paljon, ja houkuttaa toki vieläkin, mutta jos ajatellaan järjellä, että mä saan noita nykyisiäkään kaikkia pidettyä niin kuin koko ajan töissä, niin ei mun ole järkeä ostaa peltoa lisää, paitsi että mä oon nyt meinaas hahmottaa sillä lailla, että se peltoa vähenisi, niin teoriassa sitten pitää ostaa lisää, että pysyy saman verran, mutta mä en käytä taas peltoa, nyt menis pois. Tästä menee jonkin verran ja ehkä sitten jos mä ostaisin tämän pellon, niin siitä pystyy vähän käyttämään peltoa kans pois. Mutta siis tämän pellonhan mä olisin ostamassa. 181 000. Toi on, jos mä jonkun pellon jossain vaiheessa tässä ostan, niin se olisi toi olisi seuraavana. Plus mä tuun käyttämään ton pellon tuolta pois. Mutta tossa nyt on alle. Mä en tiedä, miten tää laskee tätä peltoa, koska tosta se on sikalaa ja tää näyttää 0,45 hehtaaria. Ei, se ei todellakaan voi pitää paikkansa, koska tää on paljon isompi pelto ja tää näyttää 0,57 ja se on noin lähellä, niin todellisuudessa se on joku 0,3 hehtaaria varmaan. Mä luulin, että aina pitää olla reilu 100 hehtaaria kyllä. No siis joo, mutta kun täällä on nyt niinku puitavana ja mä en nyt kerkeä edes puida.
Siis tämä, että totta kai, että jos ne niin kuin koko ajan niin kuin ne pellot ennäs työstää, että ne, mutta kun nytkin, niin ei saa huollettua noitakaan kaikkea. Nyt ei ole perusteltua ostaa lisää peltoa. No pitää pestä, vehkeet pidetään kunnossa. Lisää peltoa. Oho, ei saa kyllä sitä virhettä tehdä todellisuudessa. Toi kuormuri on tuolla. Tarvii sitä nyt. Hei, tää pitää tankata myös tämä. Sinnekin meni noin paljon. Niin se on käyttänyt kauheasti polttoainetta tämä pikkukuorkki. Tämä rohmo on kyllä vetänyt tuota polttoainetta niinku mitäkin. Tällä mennään antaa nyt sijoille vähän ruokaa. Pysyy sijat kunnossa. Pitäis puida, tehdä rehua. Urakoita, että sais rahaa. Hankkijan pyttu olisi pitänyt siihen ostella. Onko meillä täällä semmonen nyt? Vai onko meillä ollut lähtöjänsä? Mä en oo huomannut. Tai ei oo sitten ollut tarpeeksi houkutteleva hintainen. Hei, toi pelto ei oo tuolla edes vissiin valmis. Hei, mulla on muuten tosiaan, mulla on yksi pelto, joka ei oo valmis ainakin, jos ei... Toi kyllä näyttää, että se valmis. Se iso 8,5 hehtaarin pelto, se ei muuten oo ihan vielä valmis. Eli teoriassa mä voisin nostaa lisää peltoa. Hyi saatana, muutenkin niin paljon. Minun mielestäni siinä vaiheessa on oikeutettu laittamaan lisää peltoa, kun kaikki nykyisetkin on niin kuin vaikuttaa siltä, että on liian vähän peltoa. Mutta kun se ei ole nyt niin kuin syy mihinkään, että mulla on liian vähän peltoa. Tuokin on muuten noin tollaisessa kasvuvaiheessa vasta, ne on yhtä aikaa kylvänyt. Kyllä. mun pitää ottaa täältä ainakin, otetaan toi 16 tonnia tota maissia. Joo, se menee. Sitten täällä on 20 tonnia sitä. Pitää ehdottomasti laittaa ohraata vehenään. Niin ei ne kaikki ihan mahu. No, otetaan tää säiliöllinen tätä ja sitten. Joo. Tää pitäis saada tästä tosiaan puitua ja hävitettyä, niin sitten joo, Akilla on tosiaan rehonteko tähän vaiheessa. Tämä saa manurin säiliölle tilaa. Toisaalta siinä mielessä olisi hyvä, se on ihan hyvässä kohtaa olisi se pelto, että mä pystyisin ajaa sinne tätä paskaa, että ei ole niin kaukana, kun se 8,5 hehtaarin pelto, joka on siellä kaukana, niin mä pitäisin sinne asti ajaa tuota lietettä ja paskaa, kun on niin kauhean kaukana. Mitä pattia? No joo. Mitä pattia? Niin, mitä pattia, saatana? No just näin. Ainakin sun valtaras on kumos, mitä sä oot sille tehnyt? Se voi olla Samu törmännyt siihen. Enkä nyt. Sitten on mahdollista, jos on julkisella tiellä. Sitten voi. Tää vähän vehenää sen. Ai ohra on noin paljon. Mähän saan melkein myydä viljaa. Näin telkkarista sanoo Akiky. Ei sinne mahu. Ei laiteta liikaa. Oli pauteja väitteitä. Mitä sä sieltä muuten näit?
Minä. Eiku Aki. Akinäkin telkkarista varmasti. Varmasti. TV:n. Mm-hmm. Aki ei jaksa vastata asiattomiin kysymyksiin. Pelle. Haluakaan Pelle. Niin. Aki on Pelle. Onko se vaikka kakkoskanavalta? Hitto, pitäisikö siinä... Ei, no nyt on aika tasan noin ruuat. Ei sotketa sinne nyt mitään. Pitäisikö käydä myymässä pari kuormaa ohraa, niin mä saan lainan maksua. Ei mun tarvisi myydä itse kuorma. Sekin on nyt kuitenkin maksimihinnallaan. Pitäisikö myydä samuun kuormallinen ohraa? Joo. Ja laittaa laina pois. Sit mä voin sulle huuella, kun mä oon vittu velaton mies. Sit sä otat lisää velkaa nyt mulle, niin mäkin oon velaton mies. Mutta nämä possut mä voisin myydä, mitkä maksaa nyt 833, niin sitten kun ensi kuussa nää varmaan synnyttää lisää, niin nää voisit myyä 17 kuukautisina. Kuukautiset? Onko se kuukautiset? Juu, se on just se. 15 tonnia, paljonhan tästä saa kuormasta? Onko nää nyt niinku maksimihinnalla tosiaan? Sell at Silver Market. Mitä fattia? Oho, 437 ja max price 422, eli se on aika paljon korkeammalla kuin se niinku maksimissaan tavallaan on. Silverunissa sais sen verran. Kaitalassa sais vaan 425, mutta on sekin aika hyvä. Pitäisikö meidän käydä autoille? Tää kuluttaa polttoainettakin niin paljon, että varmaan kannattaa enemmän myöhä Kaitalaa. 425 tosiaan vs. Sekin on silti enemmän kuin toi NS Max Price. Kuinka iso ero siinä on? Silverunis 20 tonnia 700 ja Kaitalaska. Toi erohan on niin pieni, että ei todellakaan kannata lähteä Silveruniin. Ja toikin on, jos mä myisin kaikki. Mä kyllä nyt yhden kuorman myymässä Kaitalaan, kun mä myyn nyt vaan yhden kuorman, että sitä jää itselle kuitenkin varastoon. Tarpeeksi. Varaa olisi kyllä myydä pari kuormaakin. Mitäs muuten se soijapapu tai... Mitäs jotain mulla on kanssa? Joo, soijapapu. Eikö mitä vittu? Jotain mulla on paljon. Broadbean, joo. No se ei oo nyt parhaas hinnas. Koska se on? Ei kun... Mistä fatista se katsotaan? Eikö se katsotaan toisaalta? Broadbean. Tossa. Niin se on parhaimmilla hinnoilla tossa alkukeväästä. Sanotaan pari kolme kuukautta vielä, niin soijapapun myyntiaika. Niistäkin saa sit ihan hyvin. Mitä niistä sai? 76 tonnia. Joo, joo. Tämähän on alkanut tulla jo valosa. Asiallista, kun ei tarvi nukkua. Yhden yli komiata. Samu kertoi eilen, että hänen vaimolla on kuukautiset, niin nyt on aikaa vielä. Samu. Niin tuli tästä Akion kesären kanssa myös tästä asiasta, kun tuli mieleen. Niin. Meillä on vaikka kuukautiset, mutta kuitenkin. Tui aloon. Painelen mitä sattuu. Kaitalan kuivaa ja vissi jostain nämä viljat. Mua houkuttaa niin saatanasti laittaa se laina hittoon sieltä. Ai siihen sais kipata, mutta saanko kipata tonne peruuttamalla? Onko se mahdollista? Minkälainen tringeli meillä täällä on? Niin se aivan toimi.
Ai, tästä saa kuitenkin näin vähän rahaa. Tää on kyllä halpaa tavaraa. Mä kippaan vaan tähän tringelille. Mä ite annan nyt siihen. Jostain uuta jostain vaihdettua sitä kippauspuolta saa joo. Mä en tykkää kippata tosta vasemmalta. Mä en oo mikään kippauspuolen vaihtaja. Ei mulla, en mä saa nytkään rahaa aivan täysin, kun mä nyt huollin niitä koneita ja täytin se polttoainesäili. Melkein tuutuu tonni siitä lainasta. Onks tää joku niinku, tää tarkoittaa sitä, että mä en saa sitä maksaa pois vai? Onks tää, tarkoittaaks tää nyt sitä? Tämä niin kuin vähän tarkoittaisikin. Ei, tässä, tässä ei pysty takapäälläkin paljon. Jike pelaaja. Tervetuloa vaan kattiinkin. Lähinnä meinasin, että jos olisi perästä kipannut. Niin, joo, ei ole mahdollista tässä perästä kipata. Kuulla kun vaihdetaan, niin se on tip side right, tip side left. Right siinä taitaa pitää lukea, että se kippaa vasen. No tai vaan vasen tai oikein ei ole takamahdollisuutta. Mikä on verseestä, että en tykkää yhtään, kun ne on se mukippaa vaan, mutta nyt ei... No nyt olisi kyllä rahaa päivittää. Nyt ei me vaida päivittää nyt. Haloo, mikä ääni musiikki juttu tämä juttu oli? Kiitos valoukolle. Yksi pitsi. Oli vähän aika touut yhden pitsin takia. Yksi pitti, niin no, ei siinä, mutta aika gamingit kuitenkin yhden pitsin takia. Jos vaikka ostaa 100 pitsiä, mitä maksaa joku euron, vai pitääkö sitä ostaa enemmän, että saa sillain. No, joo, ja näin. Pitääkö meidän hahmottuspaikka puida tyhjäksi? Pitääkö meidän nyt? Maissia tarvis kyllä sinne saa. Puinaanko me maissia? Puidaan varmaan maissiin. Se tulee kyllä niin paljon, että tässä pitää ajella ihan perkeleesti. No sittenhän meidän pitää. Sitä meidän oikeasti tuostakin tulee sitten ihan perkeleesti. Haemme sitä puijaa. Tää hahmotuspellon puin tästä niin tosi nopeen. Ja meillä on syy olla hahmottamatta siihen asti, kunnes se on puimatta. Tätäkin pitäisi huoltaa. Kai me huolletaan nämä puimurit ennen kuin mennään puimaan, niin ei saada satotappiota. Tosin pitäisi toi puimurin pöytä huoltaa. No, huoletaan sekin, koska mun mielestä toi täytyisi kans. Fat. Ottaa melkein tuohon kärryyn. Miks tuolla kärryssä jotain tavaraa? Puimurihuolto tonni. Puimurin pöytä. Tässä kun varjaa 200. Ja kärryä ei ollenkaan. Ai, suunta haloo. On siellä vähän kalakkia. Oi hitto, eihän tää nyt käännykään. Voi ei, nyt ollaan kyllä solomussa. Haloo! Okei, tää menee vaan eteenpäin, ei vaihtunut suunta. No näköjään, siitä pääsi. Mulla nyt suunta vaihtui taakse, sen takia mä painoin kaasua. Näköjään siitä pääsi. Ei nyt tönitä sitä. Mutta mä käännyn vaan väärään suuntaan menossa. No, sehän menee siitä komiasti. Pikkukoivu tykkää, kun vähän runnotaan.
Täytyyköhän tuokin pöytä huoltaa sitten. Sanotko Mikko Koivu? Joo, Pikkukuivu, Koivu. Pikkukoivu? Joo. Niin, nyt mä saisin myös ostettua sen isomman maissipöydän. Voi ei. Voi ei, Samu. Kylläpä raha nyt houkuttelee tilillä. Voi ei. Ja sama pelis. Jep. Missä Fatissa sä oot ollu? Missä Fatissa sä oot, Kalle, ollu? Röis. Mitä Fattia? Niin ei niin. Kai. Miikki on koko ajan. Akikin on vaihtanut kesärenkaat. Niin vaihto. En tiedä, pitäisikö kyllä itsekin perkeinä sinne ajaa. 7 euroa maksaa tuo huolto. Minkälainen keli siellä on? Onko siellä kesärengaskin? No on tällä hetkellä ainakin. En mä tiedä mitä siitä. Vähän tuntuu vaihtelevalta. Kyllä tällä hetkellä pärjää ihan varmasti. Joo. Ja jos siellä kävis vielä talvirenkaat kitkat kuitenkin. Siellä aika ropistella tänne. Tulaa saatana matkalla. Eikö? Sehän lupas meinaa sunnuntaina vissiin lunta Jyväskylästä pohjoiseen. Se on siinä ja siinä, että tuleeko sinne. Haloo. Ai että. Hetkinen. Oho. Joo, nyt on kyllä. Vielä ihan reilusti joku vittu 15 sen. Gaming. Mitäs maanantaina käydä siellä Vaasassa pyörällä? Niin, sulla on taas se aika vuodesta. Samu käy aina siellä niin hätäseen, ettei perhana kerkeä käy muille. Kerran kävi. Äpska on auki. Saatana, Samu. Mitä Fattio? Tää Fattio tosiaan. Sekin on. Miltä Atu Isomöttöselle? Mitä legendaa? Halo, onko sulla live? On. Huhhuh. Rauhoitu, Kalle. Rauhoitu nyt kiltisti sitten. Nyt kyllä menee lujaa setori, kun ihan just melkein olisi kohta tullut joku naapuri huhhuh suusta. Joo, niin ois voinut vaikka tulla. Huhhuh. Komiaa. Myin tossa rehut. Mm-hmm. Raha on tilillä, niin mä oon naapuristi. Se tarkoittaa, että tosi paljon. Okei. Okay. Rikkaita se tarkoittaa. Nice. Voinko mä mukaan... Pääsenkö mä kiertämään tämän pelloon, kun mä puin tää Fattia? Tätä tulee aika vähän sitten. Perkele, täytyy siihen huomenna aamulla käydä ostamassa uusi metsurin kypärä. Voi ei. Mikään voi ei. Ei sinne mikään voi ei oo. Joo. Voi ei. Meni rahaa. Nätti. Tänäpä lupailtiin huomioisi jotain, eikö niin? No ei edes kyllä paljon, kun varmaan 150 maksaa. Uskin teknikaali. Etkö sä ota semmoista Bluetooth-mallia? No kun siinä se, siitä nyt tähän tuosta nyt tullaankin tähän itse asiaan. No niin, tullaan. Kun mä ostin IKH:lta tommoset justiin Bluetooth-kuulottimet. Okei, okay, yes. Kokeilin, niin ne sopii tohon mun nykyiseen kypärään, mutta sitten kun tuossa halvassa mallissa se visiiri tulee niinku niihin kuulottimiin kiinni, niin se ei sit sovi. Se visiiri. Ja se visiiri on kuitenkin se on pakollinen käytännössä. Ja on oikeasti. Mutta sit siinä Huskin paremmassa kypärässä, niin siinä on, se visiiri on niinku omansa. Niin ne kuulottimet tulee erikseen. Niin sit se menee siihen. Aki laittaa, että Kalle Technical uittukalustolta no, 120. Niin on. Uittu. Onko tossa kirjoitusvirhe vai? Mä en tiedä milloin se tulee, mä haluan huomenna jo, niin vois käydä tukemassa paikallista ja ostaa. Ai että. Koska Kalle ei oo mikään persaukinen. Kalle just asialle niinpä. Asiallista. Mä haluun heti! Mä haluun heti! Kissa kattoo korvat luimus, mitä vittua se huutaa.
Mitenkö mä väärin, jos mä ajan tästä? Miten mä teen ihan? OK boomer. Vaikka et olekaan boomeri. OK boomer. Se on boomerista se seuraa. No, otei, otei. Miika on milleniaali, mutta onko se nyt sit joku gen vittu mikäli? Gen vittu. Gen X. Joku puhuu gen Z-oja tuolla. En mä tiedä. Mihin se siihen niinku Akin Gen Z-kommentti? Vai, en tiedä, taitaa kyllä Akin Gen olla itseasiassa milleniaali. En muista nyt, missä ne rajat menee. Nekin nyt on niin vittu. Haloo. Kallioined server. Lopeta, sano Akiky, älä laita tällaista. Aki, you are millennials. Minua kynäkki. No niin, rauhoitutaan. Mika on ainakin siitä, mä oon ihan luo. Nonni. No nyt raidata, oliko viktuksella laivi? No hitto. No samperi. No vittu. Se on kyllä persiistä, kun ohtaa raidata. Mutta yhtä aikaa on myös persiistä sitten... Niin. Joskus raidata. Raidia ei huomata ja siitä olla kiitollisia, niin silloin kyllä perseestä raidata. 81-96 on niinku milleniaalit, okei. Okei. Sitten sitä edelliset joo, onkin... Just. Sitä edelliset onkin boomeri. Aki on boomeri. Mut vaan jumis. Nuapurin piruun laittanut paju. Minä ja Samu ollaan molemmat generation Z. Gen Z. Ai että. Onks nykyiset itse ihan Zoomers. Vaan Jonne? Zoomer. Jonne. The greatest generation born. Okei, okay, niin nää yli sotavuotiaita. The greatest generation. The silent generation. Okay. Joo, baby, ja mä löysin Wikipediasta pikkasen eri vuodet, ettei ne nyt ihan oo niin, mutta joo. Suunnilleen aika, joo, noin. Okei. Okay. Generation X on niinku boomeri. Haloo, mä haluaisin olla Generation ja. Alpha. Kuulostaa hyvältä. Generation X. Mut millennials, no mä oon, joka tapauksessa mä oon millenniasi juu. Juu, sä oot milleniaali ihan satasen. Ai että, sekin on toisaalta ihan kiva olla semmonen, ei oo mikään tommonen, mitä moni on generationia ja vittu boomeria, mutta onko vittu milleniaali. No siis sä oot generation Y. No what the fuck? Mutta niitä sanotaan milleniaaliksi. Otei, otei. Gen Z, siis. Aki. No hei, mulla tulee puimurin säiliö täyteen. Niinku, siis siinä on se, että kun Gen Z-tät ei välttämättä... No okei, okay, on ihan loppupään Gen Z-tät on vielä lapsia, mutta ei nekään välttämättä nyt ees oo. Niinku Samu. Tai no Samu nyt on lapsi, mutta... On. En mä nyt Makea sanois ehkä lapseksi. Make on iso lapsi, iso lapsi. Make on iso lapsi. Ja miten sitten Miika? Miikahan on ihan lapsi. Niin. Niinhän se menee, että riippuu missä seurassa on, että kuinka lapsi on. Joskus tuntee olonsa niin saatana vanhaksi, joskus on niin saakelin pentula. Se on ihan se seura. Samullulla lautasia ja laakereita varastossa, kun
lautasenkaan noin paljon kentyilee. No niin onkin, ja törmää puuhun ja mitä kaikkea. Kyllä se aina kärsii kerran käytyä vähän jyrkimmin. Ja ehkä toisinkin. FPS laski yhtäkkiä kahdella. Meillä on ihan kohtuullisen halvat noi Bluetooth-kuulokkeet, kun vertaan moniin muihin. Noissa oli kuitenkin se aktiivikuunteluominaisuus myös. Mm. Kun tähän toi maksoi ton mikin kanssa parisataa. Kun seuraava malli sitten, missä on myös toi radio mukana ja muuten, niin se on sitten niin kuin 350 heti. Ja kaikki muut, mitä mä oon löytänyt, niin on ollut se 350 alkaen. Aika kalliita vehkeitä noinkin. Mm. Samu. No? Mulla ei sulle täällä urakkaa. Sorry. Ei. Mä siis kohta kuule kyntämään, kun niin tykkäät siitä. Ai että. Mulla on kohta itselläkin kynnettävä, kun jos haluat, niin pääset tehdä vielä paskaa siihen ensin. Ai että. En mä tiedä. Ihan noilla oli siis tommonen kuin Hellberg-merkkinen. Ilmeisesti tuntuu ainakin ihan hyvältä, kun niillä on tosta... Ne oli niinku halvimmat Bluetoothilliset. Ja sitten se niinku niillä on luokkaa tonnin kuulokkeisiin asti niitä, että ei ne välttämättä ei ole mitkään ihan halpis paskat. Ja kun ei ne nyt kauhean kallit ollut, niin mä ajattelin, että mä nyt kokeilen. Ja sitten seuraavaksi ostan joku perkeleen peltoorit. Niin sitten ainakin. Peltooreissakin on vaan ne semmoset, vissiin kaikissa semmoset metallisangat, niin ne on ihan perseestä. Mm. Kun tossa on tommoset samanlaiset, mitkä on muissakin normaalissa metsyrinkypärän kuulokkeissa, tommoset muoviset, missä on sisällä sit semmonen metallipaska. Ja mä nyt nopeasti noita kokeilin tossa, niin tuntui muuten ihan perkeleesti paremmalta kuin esimerkiksi noi Husqvarnan omat radiokuulokkeet. Deklerillä ei tarvitse muuta ollakaan kuin kalliina. Ja sehän noissa oli yksi miinus, että noi on akulliset, ne ei ole batterilla. Tuommoissa metsäkuulokkeissa batterilliset on ehkä ihan kivat. Saa vaan ottaa paketista uudet, jos loppuu. Olisiko noi ollut 150 ja sitten 60 semmonen puomimikki siihen? Mikä sitten... Lähinnä sen takia saa puheyhteyden motoa, jos vaikka motoa puhuminen niin on aika näppärä. Mm. Ja kyllä niissä joku melunesto on, että täytyy joku kerta kokeilla jossain raivuilla, että soittaa puheluihin. Kuuluuko mitään? Niin, ja kuuleeko se toinen? Niin, lähinnä toinen, se. Niin. Kyllä siitä, joo, kyllä itse kuulee, niin, kyllä ei siinä ole mitään. Joo, totta kai. Mutta se toinen, että kuuleeko ja... Mitä kuulee? Kuulee vaan paskan jauhantaa, joku jaskan pauhantaa. Samu, kun on vähän metsurihommissa, niin sieltä ei kyllä kuulu mitään muuta kuin raivuusa. Tai motto. Raivuusa? Samu ei kyllä varmaan raivuusa, vaan ne. Mikä se on? Samu käyttää mun moottorisahaa ja kaataa silläkin pikku risuut. Kyllä meidän viimeisellä mettä kerralla käydä huonosti, kun laitoin jonkun biisin soimaan ja laitoin sitten tuo kännykän tuohon rintataskuun ja sitten moottorisahaa käyntiä ja sitten aloitin karsimaan, niin täys kaasulle ja sitten pieni kumarrus siihen ja puhelin tippuu sitten suoraan käden ja moottorisahan väliin siihen. Saatana. Olisi ihminen terää. Sinne lensi yhdetty katapultille. Mäkin jo ihan melkein meinasit joudunko puhelin kaupoille, kun se rupesi toi latausportti vittuilemaan, mutta sitten mä jollain saatana nuppenella kaivoin sitä paskaa pois, niin... Juu, niihin menee toi... paskaa aika juu. Hyvin. No mulla varsinkin vittu, kun taskun pohjat on aina täynnä jotain vittu rehua ja paskaa ja kaikkea.
Ja vittu, että kun saa sen kaiken paskaan sitä pois, niin napsahtaa niin ihanasti niin siellä laturiin. Ai että. Kannattais vissi useamminkin puhdistaa. Jep. Itse aina koitan puhaltaa sinne, kun laitan aina laturiin. Juu, sama. Mut sit kun se junttaa sen paskan sinne sen saturin kanssa monta kertaa, niin eihän se puhaltamalla tuu mihin. Ei enää. Joo, täytyy käydä huomenna. Aamulla voisi käydä ennen kuin töihin lähtee. Sitä paikallisesta pysäsemässä. Jos se nyt on vittu satasen kalliimpi, niin sitten voi olla, voi sanoa, että joo, ei tarvikaan. Mä tilaan uittokalustolta, mutta jos se nyt parikymppiä on kalliimpi, niin ihan sama. Mä pahaa heti käteen. Ja vähän tukee paikallista. No joo. Tai jos ei muuten, niin sitten mä Pirkkalasta tai tuolta Tampereelta ohjaajassa, niin käyn hakemassa sieltä uittokalustolta. Niin. Meillähän on myymälä niillä. Niin, eihän siihenkään olisi pitkä, että... Otan Perkille sahaa mukaan ja kaidan Miikan puut pois. Haloo! Kaikki puut pois pihasta. Haloo. Pihasta pois juu. Puret vittu! Ja vaikka vähän naapureidenkin. Joo, oi vähän ei naapureidenkin puittu. No viikon. Uittokalustolta voisi samalla hakea pitemmän laipan tohon tiiliin. Mä en nyt voi oikein liikkua täältä. Tuohonko mä lisää kausaa? No. Oli kyllä yllättäen taas 500 reissu sekin. Mä ajattelin, että kyllä se nyt pääsee nyt kiertämään, kun kyllä nyt sen verran lyheni se kierros, mutta ei se lyhentynytkään näköjään tarpeeksi. Just samaan paikkaan päässyt, tuli tavaraa enemmän. Virhana. Eikö niin kuin mä otin ton pään siitä edelliseen. Sitä vissiin tulee sitä maissia aika reippu. Tulee ihan vitusti ja on vielä 6 metrin pöytä. Jos ostaa se vaikka 10 metrisen, niin... Mitenköhän meille käy, jos me ostetaan se joku... Mikähän se oli? Se oli ihan perkele leveä se. Joo, ja laitatte ton isoimman pellon siihen, niin... Se oli joku... 18 metrinen maissipöytä. Ei paljon tarvitse varmaan ajaa isolla kakklaasilla eteenpäin. Tää iliö täyttää. Niin. Tätä tulee poka paljon. Mä kusista, kun se joutuu tyntämään. No se on vähän joo. Onneksi on täällä se 8 metrin jankkuri. Ihan pelissäkin. Niin joo, se on semmonen, mikä maksaa 500 000. Niin. Eikö se? Eikö se oo 500 000? Mitä se maksaa? Ei. No. 70 tonnia. Haloo, halpa! Mitä vittua? Mut se tarvii 500 heppaa, oliko se niin? Joo, 435. Sitten tossahan on toi lannoituslaite, mikä tarvii 500, mikä... Se on sitten kapeempikin, 6 metriä. Eihän sellaista kannattaa. Perhana tässähän jää haukia. Niin tämä käy päin. Mä en nyt muuten pääse tätä rinkiä, koska nyt tän tota... Tuohan tuli täyteen tuo mun... Täytyis kyllä vuoden meinaa ihan oikeesti muutenkin toi kypärä, kun noihän pitäis vissiin 5 tai 3 vuoden välein vaihtaa muutenkin. Niinku no virallisesti. Vastaa kai sekin. Eihän niitä kukaan vaihda, mutta... Ei kai oo, mutta kun jossain... korkeintaan periaatteessa kaupungilla. Jos tota... Niin, mutta jos tota... Tuolla vanhalla, 5 vuotta vanhalla kypärällä vedät tuolla jossain mettässä ja tulee puu päähän ja se kypärä halkee ja sulta menee kallo halki, niin ei varmaan mikään kukaan korvaa mistään mitään, vaikka kuinka olisi vakuutukset, kun ne katsoo, että jaa, sulla on vanha kypärä. Ei niin, toi käy. Hahmo tää laittoi, ettei se jankkuri tarvinnut sitä 435 heppaa, muistaakseni Temi nykis sitä jollain 300 heppaa deutsi. Niin uusissa, tai siis siinä teknikaalissa. On se ollut silloinkin, kun toi mun kypärä oli uusi, niin silloinkin siellä oli se tarre. Mutta ei noissa halvoissa malleissa silti ole sitä. En mä tiedä.
Ja kun tää ei tää munkaan ole se halvin, tuon se keskimalli, funktionaalikypärä. Tarvitsis kyllä saatana vaihtaa oikeastaan koko kaikki varuste. On oikeesti aika vitun kankeet noi halvimmat viiltosuojahousut ja saappaat on kyllä perässä. Kankeet? Maiharimalliset. Maiharimalliset olis kivat. Niin. Jos ei tarvii räpeä missään, kun on mutaalillus. No juu, ja kyllä ne sitten. Sori, kaama. Ne on. Mitä ne on 450 viiltosuojat ja takki vissiin sama päivä. Kengätkin saman verran maiharimalliset. Ei saatana! Vähän meni! No puolentoista tonnin homma, kun me laittaa. Mikäs se olikaan tilanne se? Ei kyllä tänne kannattaisi tätä. Proteiineja kuluu sen verran vähemmän. Joo, laitetaan tätä niin paljon sinne kun menee. No käytiin tuon mobiilta. Nyt tulee paskasato. Kyllä laitetaan lasku. Uittokalustolla olisi sellaiset... Mikähän se oli... Vittu, mikähän sen nimi? Joku Forestman tai joku erikoisen merkki sen. Ei halvat, oli nekin vaikka 2,5 saa housut ja takki, mutta totta... Ne oli ihan asiallisen ulos. Mitä fuck? Jotenkin pitäis päästä oikeastaan kokeilemaan. Sillä lailla vois vaikka torstaina katsoa, että missä se on se uittokaluston myymälä ja käydä ihmettä. Nyt käsi palas. Ja sitten kun alkuun pääsin, niin yhtäkkiä ostat vielä moottorissa. Niin. Uittokalusto ei kyllä tainnut olla huskeja. Ei sieltä varmaan. Moro, jolla mies. Se on nyt täynnä. Ai, että base food on keltaisella. Konaa. Entsälän puutarhakoneella. Sieltäkö on halpaa? Ei käynyt mistään puutarhan myymälästä. Kyllä kai tonne, kun jos menee johonkin vaikka Hämeenlinnan teollisuuspalveluun ja sanoo, että no tommonen saha ja siihen sitten laippa ja pari ketjut ja vaikka vähän tuota bensaa ja viilat ja näin. Kyllä siitä joku pakettihinta tulee. Niin. Juu, kyllä ne sillä lailla toimii. No, tei, tästä sanoit, että jäänyt mä haistin tuolta muualta. Niin, se. Helposti enää vähän. Tuolta voisi saada kyllä hauhon tihlikaupasta hyvällä hinnalla, mutta mulla ei kyllä varmaan silti luonne riitä siihen tihliin. ei anna luonto periksi. Torvi tuntuu niin kauhean pitkältä tälle pöydälle. Ja sama peli. Tosi hieman. Hiliipsi siellä, Vanha hilik.
Samoin sä sanonut mun katsojille. Anteeksi. Ilmisihän näitä kattoo usein. Jep. Siksi onkin. Ykkösfanille. Oho. Hippopilla on ollut ystäviä siellä sen pihassa. Onko Samu ollut? Eikö Samu oli ratastaja? Ei. On semmosia karvasia. Ai, no Akihan menisi ihan semmosesta. No Akihan menee ihan tommosesta peurasta. Yhtä valkoinen peurus. Hallo. Ei ollut ruskea. Fat! Valkoinen hippopilla. Aivan! Ei! Voi ei! Samo, voi ei! Oli! Mitä se hahmottaja maksoi sitä 450 huskusta? Kota sä tätä ympää hintaa kattonut? Mhm. 519. Ne on sama hintainen, se on tuolla Mäntsälän puutarhakoneessa. Ne aika hyvin pyörii samoissa. Meillä jos on joku isompi tarjous, että loppuun myynnit sun muu. Niin. Mennään liveen. No nyt päätettiin laittaa ei sen kun me... Siis Esko kakkonen husku olis 1250. Nyt ois 592. Ei no ilman terävarustusta. Joo. Eikö on kyllä toki on runko? Ei oo erityis syytä miksi tänään pidetään sinänsä. Eli tää ihan muuten vaan. Tulee vinipäissä. Vittu. Punaviinipäissään päättää. Tuolta jos ostaa iso huskun niin... Niin no joo, 92 ei enää ole loppuun myynti, mutta ei ole kuin 10 euroa kalliimpi 592, 572. Ritumi saadaan se Ritumisma kampanjoon. Ei se mennyt yes. Näin, mutta... Kyllä Kallella jömpsöttää. Ihan varmasti Kallella vähän jömpsöttää. Tämä on mielenkiintoinen kokeilla, mutta... Kohta voidaan alkaa ajaa ees taas, tai nytkin olisi voinut, mutta kun tuo meillä on tuo pikkukuokki on tuolla kaukan. Sille 500 varille on kyllä hintaklappukin löydetty. 2 000 taitaa maksaa. Halo, hetkinen! Ai, pohtorisahan. Okei. Okei. Mä luulen, että toi tonniluokka on kallis. Tonni on aika perus tommosesta ammattisahasta. No joo, ihan ehkä ammattisahan. No, semmonen se pitää ollakin. No joo, minulle ei tarve. Ei varmaan, kun sä sahaat satana kerran 5 vuodessa. Ai että. Mut silloin on hyvä olla hyvä saha, että sit kans toimii sitten sen 5 vuoden jälkeen. Se on siellä noin halpa. Oho, joo. Onpa edullinen. Kallehan ostaa sen. Ei. No mitä sen nyt? Äly nössöile. Arppake. Saako nuo vähennettyä verotuksesta? No totta kai saa. Anteeksi, sanoinko rumasti, mutta siis joo, totta kai saa. Työvaatteetkin varmaan saisi. On, joo, totta kai. Pitäis varmaan kyllä laittaa. Ehdottomasti hänen saa. Tuli taas tossa vissiin 400 tilattua. Oli hyvillä hinnoilla Temrexillä.
takki ja muutama housu. Sitten ne pitää olla tietty ihan oikeita työvaatteita. Sitten on... No freestarsia siinä taisi olla kaikki. Justi ihan tota huomioväriä taisi olla kaikissa. Huomioväri saa kaikki, se on varma. Siinä ei voi kukaan niin alkaa väitellä vastaan. Niin. Kyllähän niihin saa laitettua, että paljon rahaa. Mutta sillä, että ostaa itse, niin saa ainakin varmistettu, että sä saat just sellaiset. Joo, ei niitä tuu normihinnalla viitti tommosia tai freestylesin vaatteita ostaa. Ihan saatanan kalliita. Siis niillä on jotain tonnin takkeita, siis mitä helvettiä. Okei, hei. Ei niinku vittu mitään järkeä. Okei, mihin hinnana? Okei, niissä saattaa sitten olla niitä jotain palosuojauksia ja muita, mutta kuitenkin. Haloakin. Mun hiaseskin oli 10 kertaa enemmän kuin toi määrä. Melkein ainakin. Kyllä se hörppääkin varmaan sitten muuten lörssiäkin aika tavallaan. Ai että lörssöstä, ai että. Vihilit on semmosia, ne syö sitä ainetta. Vaikka ne onkin kevyempiä ja tehokkaampia yleisesti kuin huskvarnat, mutta ne on vähän sitten sellaisia. Ainakin ne syö ainetta ihan perkeleesti, ja niissä on vielä pienemmät tankit yleensä. Raivossahan saa ainakin ihan ehdottomasti husku, koska siinä on peukalokasu. Män. Kalle menee mopoilee. Ei, se on sen polttoaineen kannalta edullinen, vaan se, että sitä ei tarvitse olla koko ajan vittu tankkaamassa. Sillä 400-sellakin tiislillä vissiin 3 puuta pystyy kaatamaan ja vähän karsimaan, niin tankkityyhä. Joo, eihän siinä. Ja ei toki siinä nyt siinä tekemään. Koululla nyt oli vähän eri asia, toki kun siinä oli tota 560 husku vastaan, sitten oli noita mitä ihan pieniä 201 tihlejä, niin siinä nyt tulee se totta kai ero, kun toinen on ihan mopo, eikä tarkoitettu niin isoon puuhun, mutta sillä kun kaato yhden puun, niin se on niin saatana tankki tyhjä pätki ja karsi, mutta sitten huskulla veti kyllä monta tukkimäntyä. Oliko ihan kunnon tankki, että oliko minkälainen panssarilaunu noin niinku tarkemmin? Kalle meni kyllä rikki. Sillä kerran. Vittu. Saatana sun ihan, ihan vain. Mielenkiinnosta. Niin, että kohta pääsee lautas muokkailemaan. Ai että. Niin tuossa käytiin tuolla pihlikaupassa, niin puhui, että mitä jotain katteltiin siinä, että no sieltä niin sahaa vaan, kata siitä sellainen. Joo, ei. 500 ei kyllä kiinnostaisi kokeen. Ja tuli vaan puheeksi, että joo, että Stihlihän teki sen ihan vaan sen takia, että kun niillä on se teknologia ja huskulla ei. Että ihan vaan niin kuin keskisormin näyttää, että siinä, eihän siinä niin kuin mitään järkeä ole. Että kaikki ihan normaalilla kaasarisahalla pärjää ihan kaikkialla ja menneen tulle, mutta no vaan teki sen, koska ne voi. Oho, hei, haloo, tää automaatti on. En tiedä, saattaahan se joskus olla tulevaisuutta, kun se vähän halventuu se teknologia ja parantuu, mutta ei ainakaan vielä. Kai siinä on se etu, että jos niihin nyt sais niin hyvän akuja ja näin, että se painaisi pitusti enemmän kuin normisahaa, mutta lähtökohtaisestihan toki kai niiden kuuluisi olla kevyempiä sähkösahoja. Ja niin ne varmaan onkin, mutta tosiaan se, että kuinka vähän niillä saa sahattua. Siinä onkin. Ja sitten pitäisi olla ehdottomasti, niissä varmaan, onko niissä, mä en ole yhtään tutustunut, onko niissä vaihdettava akku, kai. Koska voi tai sähkösahoissa. Niin. On. Sitten niitähän saa sellaisia satana akkureppuja, mitkä tulee niinku. Ainakin Raivaussahassa on
sähköraivureissa on sellaisia niinku reppuja, okay. Tulee sellainen lisäakku. Okei. Ai ettei sieltä johdolla. Niin, kai käsittääkseni joo. Joo. Krisku kaatuu väliin ja johto poikki ja siitä sähköt maihin ja gaming ja seks. Mm. Semmostakin olisi ihan mielenkiintoinen kokeilla. Huskultahan tuli sähkösahoja, sellaisia sähkösahoja, missä on kytkimä. Kun mun mielestä niissä ei yleensä ole niin kuin ollut normaalia keskipakukytkintä. Niin uusissa sahoissa, niin jossain mallissa oli. Tuo hänen kolmen saa reppua. Niin. Nyt kai se on sit sellainen, että sillä raivaa sen koko päivän. Sillä varmaan joo, tekeekin jo jotain. Vai mitähän siinä oli kesto, en muista. Joo, 8 tunnin joo. Kesto. Joo. Siinä täytyy sitten itse pitää jo välissä jotain taukoa, kun sahailee tuota normisahalla, niin kun aina kun tankkaan, siinä tulee pieni tauko. Jaksaa pitempään vetää, mutta sähkösahalla jos sahaa, niin yhtä soittoa vaan painaa. Niin ei tarvitse tankkaillakaan välissä, siinä täytyy itse tajuta pitää taukoa. Hitto kun loppus kaks tahdin tuoksuu. Se on aika hyvä, että se loppus. Se on oikeesti, kun rupee oikeesti tekemään, niin aika hirveä. No joo, on oikeesti varmasti. Fuck. Joo, mutta tolleen harvemmin, niin... Tätänä, kun tuossa pitkästä aikaa sahasin sekoitepensalla, niin hyvin helvetti kyllä samaan. Vaan yhden puun pätkin. Ihan saatanasti kärys vaatteet, kun mentiin syömään. Mä haistelin sieltä, hyi vittu. Ai että. Ei saatana. Joo. Gaming, aju. Kyllä kai se sitten, jos se 5 kuutio, vai mitä se Sami Hytönenkin puhuu, että 4 kuutio taisi mennä vuodessa polttoainetta, niin siinä määrässä se rupeaa jo hinnassakin näkymään sitten. Ai saatana. Ehkä kannattaa itse sekoitella. Mut on se kyllä aika kauan karsee kärry. Aspen. Vai mikä? Aspenia. Se on niinku mun mielestä Huskin tavallaan yhteistyö. Vai oliko? En mä muista. En mä. Vihlillähän omansa ainakin. Olikohan Huskullakin sitten kun on? No Arpake sen kerran kaksi käy, niin kyllä muistaa jatkossa. Et ei sahatakaan sitten tänään. Toimii joo, varsinkin vähäisellä käytöllä, niin ihan ehdottomasti pienkonepensaa. Kyllä se, jos sen sekoitepensaan sieltä saman tien polttaa pois, niin toimii ja ei ole mitään satana häröseoksia, niin kyllä se silläkin menee ihan, ei mitään. Aivan. Aika moni huskukauppa taitaa vaan myydä tuota Aspenia. Ainakin tuo meidän paikalle, niin silloin niinku Huskun edustus, mutta myy minusta Aspenia pienkonepensaa. Tää on ainakin aikanaan myynyt nykyajasta, en tiedä tietenkin. Ai. Oho. Nekin on niitä on ainakin Stihilillä ja on Huskillakin se semmonen sekoituspullo, missä niinku puristaa ja sit sinne tulee sen mittalasiin sitä, tai semmoseen osaan sitä öljyä, niin kyllä aika idiootti saa olla, että menee sekoitukset vituiksi, mutta kyllähän niitä aina käy. Meillä on sekoitettu aina ite, mutta tosiaan ei nyt oo mitään isoja määriä käytettykään. Tosiaan. No. Niin. Sen silloin just kannattaisi käyttää sitä pienkonepensaa. Niin.
kun siinä on se, että kun normipensa, kun se haehtuu ja menee pilalle siellä tankissa, niin sitten voi olla aika työmaa saada se saha käyntiin. No, mutta jonskit hoituu, niin. Jonskit lähtee. Ja jotka on ollut mitään ongelmia ikinä. Vaikka jättääkin sinne pannuhuoneeseen sinne kesän ajaksi ja sitten taas syksyllä aletaan käyntiin, niin 5 vetoa on käynnissä taas. No, pari vuotta pihalla tee mitään. No itse en kyllä prosentilla lähtisi sahailemaan. Ainakin sillä Sami Hytösellä se puhuu sitä justiin, että ne oli käyttänyt jotain, no toki huonompaa öljyäkin, mutta oli ajanut 2% seoksella, niin järjestää vuodessa tilkkas aina konekiin. Mutta sitten kun ne vaihto Stihlin omaan öljyyn ja 2.5% seoksia, niin ei enää ruvennut kilkkailemaan monta vuotta mennyt. Minkä täällä? Saatanan automaatti, ei mitään vittua. Se ottaa kyllä takapäästä sen paikan. Mitä vittua, mikä rinki. Haloo. Iltapäivää tosiaan. SP tuli tällaisella kommentilla. Gaming business. Voi jo sanoa, että rahti on raakaa. Ei, että Samu suunnittelee uutta kylvölaitetta. No mä kattelin tommoista, mitä ei. Tänään tää on tummea. Perkele. Se on kiva, kun on tommonen pikkuhinattava. Mm. Onko se hinattava? No. No. Ei sitä pitäis tarvita, mutta ei se nyt haittaakaan. Tullu halvennuksia. Se on minusta siinä on se öljy, se on jotenkin paremmin siihen niinku tavallaan. Haloo, mulla meni yhtäkkiä miskrahaa, 1832. Miks mulla tommonen tuli? What? Kuka vittu otti multa 1800 €? Lukee vaan misk. Mitä vittua? Haloo. Minun rahat. Mitä fattia? Tollahan oli joku syy joskus, saatiin selville. Onko sulla asetuksissa päällä bensan itsestään laskutus? Mutta kun mä ei se voi olla, koska täällä kai se on servuhomma muutenkin, kiitoksia vaan Arska, mutta toi ihan itse sitä tankkailen. Hei! Ei tässä tuntikaan vaihtunut, mutta ton verranhan maksoi se polttoaine säiliön täyttö siellä kototilalla. Sinne tuli auto nyt tavaraa. Kai se tuli niinku lasku siitä teoriaa nyt, vaikka se ei ole niinku maksettukin, mutta en tiedä miten toimii. Ehkä se sillä lailla sitten jotenkin. Mutta itse se polttoainekulu se varmaan kuitenkin oli ja näin. Pyörit. Niin. Joo. Joo. Kyllä. Kyllä. Mäkin mulle ei toimi toi komento. Mihin vaiheessa johiseen se tässä? No ihan edellisessä. Ei tossa, mulla ei näy tossa nytte. Täh. Sitä viestiä. Jos ei se ole, siis tää just edellinen viesti, mutta siis... Siis mähän... ihan edellinen. Juhekselta on 2 viestiä tullut ennen niin, Akin viestiä, niin joo. Ne 2. Joo. No mutta mähän sanoin sen just sitä ennen vai?
Ei, kun se... Vai yhtä aikaa. Viesti tuli ihan, joko ihan samaan aikaan tai vähän ennen. Niin, joo. Sitä aina voi heti huomaa. Tuo on käytännössä täynnä. No ei tästä haittaa lähteä painamaan. Mä tein, että se oli niinku paljon ennen jo siinä, kun mä olin tyyliin tankannut tai jotain. Tai se täyttänyt sen säiliin silloin. Tunteja sitten. No varmaan pari tuntia sitten itse. Koskahan mä... Varmaan toi, koska tää... Sille siinä, kun mä kävin OBS, siitä on pian 2 tuntia. Kissa, onko se unohtanut ruokaa ja muuten? Varmaan, kun se on saanut tässä välissä enemmän raksuja, niin se ei ole muistanut märkän ruoka-aikaa, niin ollenkaan pyytää. Se on täällä ollut munkaan live-makoiluna tuossa vaan. Pitäis laittaa kissakämmä. No joo. Niin pitääkö lanien aikaan sitten? Meillä on lanikissa sitten täällä. Ai että. Ei mitään. Haloo! Sissa vetää märkää. Oi. Helmi on lanikissa uuvuksissa. No niin, no tämäkin tietysti säkin joo. Mutta eikö meillä ole kissakammi tossa? Ei Samukam. Tää fatti. Samu on semmonen villikissa. No Samu on nimenomaan villikissa. Villisakot. Jes. Joo. Hyvä. Gaming. Oi oi oi. Mähän on aika hyvin tätä jo puinu. Ihan puitavissa. Ai siitä meni se automaattiohjauksen linja. Okay. Toi, mitä mun piti? Tavallaan mä teen nyt niinku väärässä järjestyksessä, kun mä en saa tätä kuitenkaan heti edes kylvöön tai mitään. Mun olisi pitänyt tyyliin tehdä rehu tai jotain, jos olisi halunnut niinku optimirahaa tilanteellisesti, että sais... Sillai... Mutta pitäähän tääkin joka tapauksessa tehdä alta pois. Mä haluaisin nyt puiduttaa. Vittu Aki. Joo, se olisi kyllä paha, kun kuulisi uutisissa sitten. Etenkin... ja näin. Axosmith. No niin, inne! Tämä kissa vielä naamioituu tuohon, kun se makailee tuossa semmoisen lampaavillan päällä ja se on niinku just saman väristä kuin itse kissa, niin se on camouflage siinä lattian. Mikäs humppali vetään talon? Joo, etkoli. Ei vaan keskiviikkonakin on vielä normilive. Niin. Sehän on vähän niinku etkoli. Niin. Nyt on vähän niinku livejä melkein niinku joka päivää sitten, kun eilen oli Akilla, nyt on mulla, huomenna on Akilla ja sit se on mulla. Oi saata. Ja torstaina on Akilla varmaan, vai mitenkäs sillä meni? Onko normilivet? Mä en
muista. Niin. Oi, oi, oi. Ja... Eli nyt on niinku livei kyllä. Nyt on livei. Taisi kyllä pian käydä syömässä, että mä en varmaan enää kauaa liveen. Olisiko sen jälkeen aramts? Sen jälkeen voisi olla aramts. Aukas tää nyt ovea täällä vähän vitun kuuma. Joo, aika lämmin keli. Että lanien aikaa saa kyllä pitää ikkuna auki koko ajan. Juhu. Mm. Meinasin kanssa, että voi olla täällä yläkerrassa vähän lämmin. Me lannitetaan nyt yläkerrassa. Okei. Okay. Kestääkö sulla hakkeet? Meinasin siitä, että kanssa jää nähtävän. Siellä ei ainakaan airfryeriä. Niin, mikä vie ihan varmasti sen varmaan kahden tietokoneen verran virtaa. Niin, paljonkohan se oli? Oli se nyt ainakin 1000 wattia. 13 joo, täälläkin oli. Ei pelata Minecraftia RTX päällä. Motokuski puhuu, että huomenna olisi 15. Täällä on huimat 18. Ei niin. No kyllä se huomiseksi tuota 16 näyttää nyt. Halo, Oi törmää nyt vaan liian, menee tosiaan taas. Mitä vittua? Vittu kun joka kuori. Tässä ei jarrun toimii. Tässä ei puka. No ei näköjään. Kuorma täynnä, niin jarru kun lyö pohjaan, niin saa katsoa tuo jarrutusmatkaa aika. No huomiselle lupaa kas täällä 13. Että meni kylelle. Miika, ei mitä menny, tää? Ei menny, puoli kuormaa vaan olisi mennyt levälle. No oikeesti ei olis kyllä kivunnut sen paalin päälle ehkä tollain. Ihan samun ajelee, juu. Ihan hetki, tässä paalin kerussakin menee. No, laitetaan laivia purkkiin ja katellaan. Sitten. Missäkin mietti ruokaa näköjään nyt. No joo, moikka moi, moi, piu. Mä menen nyt tosiaan syömään. Just näin. Moi. Hei, pitääkö mennä raidaa? Hei, ei lopeteta ihan vielä, okei? Vaikka raidaa. Kuultiin vähän lopetta. Joo, raidat. Mun mielestä meillä on sen verran, että me viititään raidata. Hipupi. Onko hipupilla tosiaan? Oo, hipupia ja rallia siellä. Ei kyllä varmaan aja kauaa, mutta laitan nyt raidin. Niin no, menee ensinnäkin ojaa jo siinä vaiheessa. Laita nopeasti, sä jäi just maaliin. Ei saakeli, haloo! Mennään kuulkaa kattelemaan hilipsiä. Nää ihmettelee laittamaan sadetanssia ja... Over finish! Onko viimeinen pätkä vai? Okay. No niin, mennään sinne. Moi, kiitos. Mun mielestä on, niin kuin tuntuu,